Seitsemäs kirja. Ensimmäinen, katselehan siis tämän jälkeen kuvausta, josta näkyy synnynnäinen luontomme sellaisessa olotilassa, jossa se on sekä silloin, kun se on saanut oikean kasvatuksen, yksi, että silloin, kun se on jäänyt kasvatusta vaille, ajattelehan ihmisiä, jotka elävät ikään kuin maanalaisessa luolantapaisessa asumuspaikassa, jonka suu avautuu valoon päin, tämä suu on yhtä laaja kuin koko luola. Siinä luolassa he oleskelevat hamasta lapsuudesta asti, jalat ja kaula kahleissa, niin että heidän on pakko pysyä paikallaan ja katsoa ainoastaan eteenpäin, kahleiden vuoksi kykenemättä kääntämään päätänsä. Heille loistaa heitä korkeammalta jonkin matkan päässä heidän takanaan palava tuli. Tulen ja noiden vankien välillä kulkee ylempänä, poikki, tie. Kuvittele edelleen, että tietä pitkin on rakennettu matala muuri, niin kuin silmänkääntäjillä on ihmisten edessä suojustin, jonka ylitse he näyttelevät ihmetemppujaan. Kyllä näen, hän sanoi. Kuvittele edelleen ihmisiä, jotka tuota muuria pitkin kantavat kaikenlaisia kaluja, jotka näkyvät muurin yli, ja kivestä, puusta ja kaikenlaisista aineista tehtyjä ihmis- ja eläinkuvia, ja että näiden kuljettajista, niin kuin luonnollista on, toiset puhuvat, Toiset ovat vaiti. Kyllä esität eriskummallista kuvaa ja eriskummallisia vankeja. Hän sanoi. Semmoisia kuin me olemme, vastasin. Sillä luuletko ensiksikin, että sellaiset ihmiset ovat itsestään ja toisistaan nähneet muuta kuin ne varjot, jotka tuli luopi heidän vastapäätään olevalle luolan seinämälle? Kuinka voisivatkaan, hän sanoi, jos heidän on pakko pitää päänsä liikkumattomana kaiken ikänsä. Entä edelleen, eikö ohitsekannettuihin esineihin nähden käy ihan samoin? Kuinkas muuten? Etkö siis luule, että he, jos voisivat jutella toistensa kanssa, luulisivat käyttämillään nimillä mainitsevansa näitä ohitsekulkevia ilmiöitä, jotka he näkevät? Niin täytyy olla. Edelleen, jos vankilassa kuuluisi kaikua vastakkaiselta seinämältä aina, kun joku ohitse kulkevista äännähtäisi, niin luuletko, että he uskovat minkään muun puhuvan kuin tuon ohitse kulkevan varjon? En suinkaan, sen Tseus tietäköön, hän vastasi. Ylipäätään siis, sanoin, sellaiset ihmiset eivät pitäisi totuutena mitään muuta kuin noiden tekaistujen esineiden varjoja. Täytyy kuin täytyykin olla niin, hän sanoi. No katsohan nyt, sanoin, mimmoiseksi heidän vapautuksensa kahleista ja heidän parantumisensa ymmärtämättömyydestään saattaa muodostua, jos heille luonnonmukaisesti kävisi seuraavalla tavoin, kun joku vapautettaisiin ja äkkiä pakotettaisiin nousemaan ja kääntämään päätänsä ja ryhtymään liikkeeseen ja katsomaan ylös valoa päin kaksi ja hän kaikkea tätä tehdessään tuntisi kipua, eikä hohteen vuoksi kykenisi näkemään niitä esineitä, joiden varjot hän äsken oli nähnyt, niin mitä hän luulet hänen sanovan, jos joku ilmoittaisi hänelle, että se, mitä hän taannoin näki, oli tyhjää harhaa. Mutta että hän nyt, ollen paljon lähempänä olevaista ja kääntyneenä olevaisempaan, näki oikeammin, vieläpä. Näyttäisi hänelle jokaista ohikulkevaa esinettä ja kysymällä pakottaisi hänet vastaamaan, mikä se on. Etkö luule, että hän silloin olisi ymmällä ja luulisi sen, minkä hän taannoin näki, todemmaksi kuin se, jota hänelle silloin näytettiin? Paljon todellisemmaksi hän vastasi. Toinen, etkö myöskin luule, että hän, jos hänet pakotettaisiin katsomaan suoraan itse valoa kohti, tuntisi silmiänsä särkevän ja koettaisi paeta kääntymällä niiden näkyjen puoleen, joita hän kykenee näkemään, ja uskoisi niiden itse asiassa olevan selvempiä kuin ne, joita hänelle näytetään. Kyllä, hän vastasi. Ja jos, sanoin, joku väkisin raastaisi hänet sieltä pitkin rosoista ja jyrkkää käytävää, eikä päästäisi häntä ennen kuin olisi vetänyt hänet ulos auringonpaisteeseen, niin etkö luule, että hän tuskastuisi ja suuttuisi tuosta rastannasta, ja että hänellä, kun olisi saapunut täyteen päivän valoon, olisi silmät täynnä hohdetta, niin ettei hän voisi nähdä niin mitään siitä. Mitä tätä nykyä sanotaan todelliseksi? ei, hän vastasi, ei ainakaan heti. Hänen näet täytyisi totuttaa itseään, sanoin, jos hänen olisi nähtävä se, mikä on ylhäällä, ja alussa hänen kai olisi helpointa nähdä varjot, ja sitten ihmisten ja muiden vedestä heijastuvat kuvaimet ja vasta sen jälkeen itse esineet, näistä hänen olisi helpompi katsella öisin taivaan ilmiöitä ja itse taivasta, suunnaten katsettaan tähtien ja kuun valoon, kuin päivällä katsella aurinkoa ja sen valoa. Kuinkas muuten? Viimeiseksi hän luulakseni voisi nähdä auringon, ei sen heijastuksia vedestä tai jossakin paikassa, joka ei ole sen oma, vaan itse auringon sinänsä, sen omassa paikassa, ja katsella, mimmonen se on. Niin täytyy käydä, hän sanoi. Ja sen jälkeen hän jo päättelisi, että aurinko se antaa vuoden ja vuodet ja ohjaa kaikkea näkyvässä maailmassa olevaa ja jollakin tavoin on kaikkien niiden ilmiöiden alkusyynä, joita he olivat nähneet. Selvä on, hän sanoi että hän edellisten jälkeen tulisi tähän. No kuinkas onkaan. Etkö luule että hän muistaessaan aikaisempaa olopaikkaansa sikäläistä viisautta ja silloisia vankitovereitaan kiittäisi omaa onneansa tapahtuneen muutoksen johdosta ja tuntisi heitä kohtaan sääliä? Kyllä tietenkin. Ja jos heillä tuonnoin keskuudessaan oli tapana suoda kunniaa, ylistystä ja palkintoja sille, joka nopeimmin havaitsi ohitse kulkevia ilmiöitä ja tarkimmin muisti, mitkä tavallisesti kulkivat edellä, mitkä jäljempänä ja mitkä yhtä aikaa, sekä näiden johdosta taitavimmin ennusti sen, mikä oli tuleva, niin luuletko, että hän himoitsisi näitä palkintoja ja kadehtisi niitä? joilla heidän keskuudessaan olisi kunniaa ja mahtavuutta, vaiko että hänen kävisi niin kuin Homeros sanoo, kolme, ja hän paljon. Mielummin tahtoisi maan päällä raataa toisen päiväläisenä, vähäosaisen miehen palveluksessa ja kärsiä vaikka mitä, kuin olla tuollaisten harhojen vallassa ja elää tuommoista elämää. Kyllä minä ainakin, hän vastasi, luulen, että hän ottaisi kärsiäkseen vaikka mitä, ennen kuin eläisi tuolla tavoin. Otahan huomioon tämäkin, sanoin, jos sellainen ihminen astuisi jälleen alas ja istuisi entiselle istuimelleen, niin eivätkö hänen silmänsä tulisi pimeyttä täyteen, kun hän äkkiä olisi tullut päivänpaisteesta? Ihan varmaan hän vastasi ja jos hänen olisi kilpailtava noiden varjojen toteamisessa, noiden iäti vankeina oleiden kanssa ollessaan vielä sokaistuna, ennen kuin hänen silmänsä olisivat asettuneet, ja jos tuo tottumisaika ei olisi ollut aivan lyhyt, niin eikö hän silloin joutuisi naurunalaiseksi? Eikö hänestä sanottaisi, että hän oli mennyt ylöspäin ja tullut alas silmät pilalla? Eikö sanottaisi, ettei kannattaisi edes koettaa mennä ylöspäin? ja jos vain mitenkään voisivat saada käsiinsä ja tappaa sen miehen, joka yrittäisi päästää heitä irti ja viemään heitä ylöspäin, niin eivätkö he häntä surmaisi. Ihan varmaan, hän sanoi. Kolmas, koko tämä vertauskuva, Glaukon ystävä, sanoin, on sovellutettava taannoiseen esitykseemme, vankila-asuntoa vastaa näyllä havaittava maailma ja luolassa palavan tulen hohdetta taas auringon mahtava valo. Ja jos selität ylöspäin astumisen ja ylhäällä olevan katsomisen sielun kohoamiseksi järjellä käsitettävään maailmaan, niin et tule erehtymään ainakaan minun ajatuksestani, koska kerran haluat kuulla mikä se on. Mutta onko se yhtäpitävä totuuden kanssa, sen kai Jumala tietää. Minusta siis tämä näkyy pitävän paikkansa, tiedettävässä maailmassa käy viimeisenä, ja vain vaivoin, näkyviin hyvän perikuva, eli idea, ja kun se on havaittu, täytyy päättää, että se se on kaikille kaiken oikean ja kauniin alkusyy, se, mikä näkyvässä maailmassa on synnyttänyt valon ja sen valtiaan ja järjellä käsitettävässä maailmassa itse valtiana on tuottanut totuuden ja järjen. Ja ilmeistä on, että sen, jonka on toimittava järjenmukaisesti joko yksityisessä tai julkisessa elämässä, on täytynyt nähdä tämä perikuva. Samalla tavoin minäkin ajattelen, hän sanoi, mikäli siihen pystyn. No hyvä, sanoin, ole siis yhtä mieltä siitäkin, äläkä sitä kummastele, että ne, jotka ovat päässeet niin pitkälle, eivät halua antautua ihmisten puhailuun, vaan että heidän sielunsa aina pyrkivät elämään tuolla ylhäällä, sillä sehän on luonnollista, jos näet asianlaita on äsken esitetyn kuvan mukainen. Kyllä se on luonnollista, hän sanoi. Edelleen, onko mielestäsi kummeksittavaa, jos joku, tultuaan jumalallisista näkemyksistä inhimillisiin kurjeen oloihin, käyttäytyy nolosti ja näyttää kovin naurettavalta, kun hänet, hänen ollessaan vielä häikäistynä ja ennen kuin hän on. Oikein tottunut vallitsevaan pimeyteen, pakotetaan tuomioistuinten edessä tai muualla kiistelemään oikeuden varjoista tai niistä kuvatuksista, jotka varjoja luovat, ja antautumaan taistoon, joka koskee ihmisten harha, Käsityksiä siitä, mitä nuo ilmiöt nim. Varjot y-metriä ovat, sellaisten ihmisten, jotka eivät ole milloinkaan nähneet itse oikeamielisyyttä sinänsä, neljään. Ei se ole mitenkään kummeksittavaa, hän vastasi. Mutta jos jollakin on järkeä, sanoin, niin hän kaiketi muistaa, että silmille sattuu kahdenlaiset ja kahdesta syystä aiheutuneet häiriöt, toiselta puolen, kun ne siirtyvät valosta pimeään, toiselta puolen, kun siirtyvät pimeästä valoon. Ja kun hän ajattelee, että ihan sama sattuu sielullekin, niin hän nähdessään sielun, joka on hämmennyksissä eikä kykene mitään näkemään, ei rupea ajattelemattomasti nauramaan, vaan ottaa selkoa siitä, onko se tullut valoisammasta elämästä ja tottumattomuuden vuoksi sokeutunut, vai onko se tullut suuremmasta tietämättömyydestä kirkkaampaan valoon ja loistavampi hohdeon. Sen häikäissyt, niinpä hän kai toista ylistää onnelliseksi sen olotilan ja sen elämän vuoksi, ja toista surkuttelee, ja jos hänen tekee mieli nauraa sille, joka tulee pimeästä valoon, niin hänen nauruunsa ei ole yhtä paljon syytä, kuin jos hän nauraa sille, joka on tullut alas ylhäältä, valosta. Kyllä olet aivan oikeassa, hän sanoi. Neljäs, meidän tulee siis, sanoin, jos tämä on totta, ajatella tästä näin, kasvatus ei olekaan mitään sellaista, jommoseksi sen sanovat eräät kasvattajan toimeen tarjoutuvat. He näet väittävät pistävänsä sieluun jotakin, jota siinä ei ole, ikään kuin pistäisivät sokeihin silmiin näön. Kyllähän he niin väittävät. Äskeinen perustelumme taas osoittaa, että samoin kuin jos ei olisi mahdollista kääntää silmää pimeästä valoon muulla tavoin kuin yhdessä koko ruumiin kanssa, samoin on käännettävä tämä jokaisen sielussa oleva kyky ja se elin, jolla kukin omistaa itselleen tietoa yhdessä koko sielun kanssa pois siitä, mikä syntyy, viisi, kunnes se pystyy katselemaan sitä, mikä on ja sitä, mikä olevaisessa on kirkkainta. Ja tämän sanomme hyvän olevan. Eikö niin? Juuri niin. Kasvatus eli valistus, sivistys siis lienee taide, jolla juuri tämän sielun elimen kääntyminen saadaan aikaan, taide, jonka avulla tämä elin helpoimmin ja tehokkaimmin kääntyy, se ei ole taito luoda siihen elimeen näkökykyä, vaan elimessä, jolla tätä kykyä on, mutta joka on kääntyneenä väärään suuntaan eikä katso sinne päin, johon sen pitäisi katsoa. Saadaan sillä taiteella aikaan juuri tämä muutos. Niin hän näkyy olevan, hän sanoi. Muut avut siis, joita sielun avuiksi sanotaan, näkyvät olevan laadultaan jotensakin ruumiin avujen kaltaisia, jos niitä näet ei ole aiemmin sielussa ollutkaan, ne nähtävästi voidaan siihen hankkia myöhemmin, tottumusten ja harjoitusten avulla mutta älyllisen ajattelun avu näkyy kerrassaan kuuluvan jollekin jumalaisemmalle, joka ei koskaan menetä voimaansa, vaan tulee hyödylliseksi ja edulliseksi ja päinvastoin hyödyttömäksi ja haitalliseksi, sen mukaan mihin suuntaan se on kääntynyt. Vai etkö ole koskaan huomannut, mitenkä niiden ihmisten sielukurja, joita sanotaan pahoiksi mutta älykkäiksi, on tarkkanäköinen ja terävästi älyä sen, minkä puoleen se on suuntautuneena? Sillä näet, ei ole näköheikko, vaan sen on pakko palvella pahuutta, ja niin se saa aikaan sitä enemmän pahaa, kuta terävänäköisempi se on. Etkö ole sitä huomannut? Kyllä olen sen huomannut, hän vastasi. Jos nyt sen ympäriltä, mikä on tämän luontoista, sanoin heti lapsuudesta. Alkaen olisi hakkaamalla hakattu irti syntymisen sukua kuusi olevat lyijymöhkäleiden tapaiset, jotka syönnin ja muiden sellaisten nautintojen ja himojen vaikutuksesta tarttuvat siihen kiinni ja pakottavat sielun katseen kääntymään alaspäin, niin, jos se näistä vapautettuna kääntyisi tosiolevaisten puoleen, niin juuri sama, samoissa ihmisissä oleva kyky näkisi nämäkin tarkimmin. Niin kuin se näkee sen, johon se tätä nykyä on kääntyneenä. Kyllä se on luultavaa, hän sanoi. No kuinkas onkaan? Eikö ole luonnollista, sanoin, vieläpä välttämättömästi seuraa äsken sanotusta, etteivät ne, jotka eivät ole saaneet kasvatusta eivätkä päässeet totuuden tietoon, eivätkä toiselta puolen nekään, joiden sallitaan omistaa koko elämänsä oppimiselle, mitenkään osaa kunnollisesti hoitaa valtiota, edelliset sen tähden, ettei heillä ole elämässä mitään yhtenäistä päämäärää, jota heidän on pidettävä silmällä toimittaessaan kaikkea mitä yksityisessä ja julkisessa elämässä toimittavat, jälkimmäiset sen tähden, etteivät vapaaehtoisesti tule toimimaan ollenkaan, he, kun luulevat jo eläessään asuvansa kaukana autuaitten saarilla. Se on totta, hän vastasi. Meidän, sanoin, valtion perustajain asiana on siis pakottaa ne, joilla on parhaimmat luonnonlahjat, saavuttamaan sen tiedon, jonka äsken olemme sanoneet korkeimmaksi, siis näkemään hyvän ja astumaan tuota tietä ylöspäin, ja, kun he saavuttuaan ylös ovat tyystin nähneet sen, emme saa sallia heidän tekevän sitä, mitä heidän tätä nykyä sallitaan. Nimittäin mitä? Emme saa, vastasin, sallia heidän pysyvän siellä ja kieltäytyvän astumasta taas alas noiden vankien luo ja ottamasta osaa heidän vaivoihinsa ja kunnioihinsa, olivatpa nämä ala-arvoisemmat tai arvokkaammat. Kuinka? Hän kysyi, tulemmeko siis harjoittamaan vääryyttä heitä kohtaan ja tekemään heidän elämänsä tukalammaksi, vaikka onnellisempi elämä olisi heille mahdollinen. Viides, hyvä ystävä, vastasin, oletpa jälleen unohtanut, ettei laki huolehdi siitä, että valtiossa yhden kansanluokan käy erikoisesti hyvin muihin verraten, vaan koettaa saada aikaan hyvää oloa koko valtiolle. Sitä varten se koettaa liittää kansalaisia yhteen sekä taivuttamalla että pakottamalla heitä ja saada heidät tekemään toinen toisensa osalliseksi siitä hyödystä, jota kukin heistä voi tehdä yhteisölle sekä itse pitää huolta siitä, että valtiossa on. Sellaiset miehet ei päästäkseen heitä kääntymään mihin kukin vain haluaa, vaan käyttääkseen heitä itsevaltion yhteen sitomiseksi. Se on totta, hän sanoi, sen hän unohdin. Ota edelleen huomioon Glaukon, ettemme myöskään tee väärin niille, jotka meillä tulevat viisauden harrastajiksi, vaan että puhumme heille oikeudenmukaisesti, kun pakotamme heidät huolehtimaan noista muista ja niitä suojelemaan. Tulemme näet sanomaan, että on kohtuullista, että ne, jotka muissa valtioissa tulevat sellaisiksi, eivät ota osaa niissä tarjona oleviin vaivoihin, he näet niissä kehittyvät sellaisiksi omasta tahdostaan, vasten eri valtioissa vallitsevaa järjestystä, ja sillä, mikä on kasvanut itsestään, on, koska se ei ole kellekään kiitollisuuden velassa kasvatuksestaan. Oikeus kieltäytyä suorittamasta kellekään kasvatuskorvaustakaan teidät sitä vastoin. Olemme kasvattaneet olemaan ikään kuin mehiläispesässä omien itsenne ja muun valtion johtajia ja kuninkaita, ja te olette saaneet paremman ja täydellisemmän kasvatuksen kuin nuo muut, ja tulleet kykenevämmiksi olemaan osallisina kumpaisessakin tehtävässä. Seitsemän, jokaisen on siis, kun hänen on vuoronsa. Astuttava alas muiden yhteiseen olopaikkaan ja totutettava itsensä tuota hämärää katselemaan. Kun näet siihen totutte, tulette näkemään äärettömän paljon paremmin kuin ne, jotka siinä oleskelevat, ja tuntemaan, mitkä nuo eri kuvat ovat ja mitkä ne esineet, joiden kuvia ne ovat, sen tähden, että olette nähneet kauniin ja oikean ja hyvän tosiolemuksen. Ja näinpä meidän ja teidän valtiomme on oleva totta, ei unta, niin kuin enimmät nykyiset valtiot sillä useimpia valtioitahan tätä nykyä hoitavat sellaiset ihmiset, jotka sotivat keskenään varjoista ja taistelevat vallasta, se, kun muka on jokin suuri hyvä. Totuus sitä vastoin on tämä, parhaiten, siitä ei pääse, hallitaan sitä valtiota, jossa ne, joiden on hallittava, ovat siihen vähimmin halukkaat ja siinä vähimmin riehuvat kansalaisriidat, huonoimmin taas sitä valtiota, joka on saanut päinvastaista laatua olevat hallitusmiehet. Aivan niin, hän sanoi. Rokkohan kasvattimme tämän kuullessaan tulevat kieltäytymään noudattamasta määräystämme eivätkä tahdo yhtyä kukin vuorostaan vaivan näkön valtiossa, vaan haluavat viettää enimmän aikansa toistensa kanssa puhtaassa kirkkaudessa. Kahdeksan. Mahdotonta, hän vastasi, asetammehan oikeudenmukaisia vaatimuksia oikeamielisten ihmisten täytettäviksi. Ihan varmaan he, joka mies, tulevat ryhtymään hallitustoimeen pitäen sitä välttämättömyytenä päinvastoin kuin ne, joilla tätä nykyä eri valtioissa on valta. Niin juuri on, hyvä ystävä, sanoin, jos niille, joiden on hallittava, voit keksiä elämänlaadun, joka on parempi kuin hallitseminen, niin silloin sinun on mahdollista saada hyvin järjestetty valtio, sillä ainoastaan siinä valtiossa tulevat ne hallitsemaan, jotka toden totta ovat rikkaat, en tarkoita niitä, joiden rikkautena on kulta, vaan niitä, joiden rikkautena on se, jonka täytyy olla onnellisen ihmisen rikkautena, jalo ja viisas elämä. Jos taas köyhäläiset ja omaa hyvää isoavat ihmiset pyrkivät julkisten asiaan johtoon siksi, että luulevat, että heidän on siitä toimesta siepattava hyvänsä, niin se ei ole mahdollista. Sillä kun hallitusvalta tulee taistelun esineeksi, niin sellainen sota, ollen kotoinen ja sisäinen, viepi sekä heidät itsensä että koko valtion perikatoon. Se on ihan totta, hän sanoi. No tiedätkö hän, kysyin, mitään muuta elintapaa, mikä ylen katsoo valtion hallitusvirkoja, kuin todellisen viisauden harrastuksen, eli filosofian elämä. En, sen Zeus tietäköön, hän sanoi. Siis on sellaisten ihmisten, jotka eivät ole hallitsemiseen rakastuneet, siihen ryhdyttävä, muussa tapauksessa rupeavat tietenkin kilpakosia taisteluun. Kuinkas muuten? Keitä muita siis tulet pakottamaan rupeamaan valtion vartioiksi kuin niitä, jotka parhaiten ymmärtävät parhaimman valtionhoidon ehdot ja joilla on muita kunnia-arvoja ja parempi elämä kuin valtiollinen? En ketään muuta, hän vastasi. Kuudes, haluatko näin ollen, että jo tutkimme, millä tavoin sellaisia henkilöitä saadaan valtiossamme syntymään, ja kuinka heidät johdetaan ylös valoon, niin kuin muutamien kerrotaan nousseen manan mailta ylös jumalien luo kuinkas en haluaisi hän sanoi tämäpä nähtävästi ei ole simpukan nurin heittämistä yhdeksän vaan sielun kääntämistä jonkinmoisesta yöntapaisesta päivänvalosta tosi päivänvaloon se on sille tielle joka viepi ylös olevaiseen tämän tienhän tulemme sanomaan todelliseksi viisauden harrastukseksi eli filosofiaksi aivan niin eikö siis ole tutkittava mikä tiede semmoiseen kykenee kuinkas muuten mikä tiede siis, Glaukon, lienee se, mikä vetää sielun syntyväisestä olevaiseen? Ja juolahtaapa tätä puhuessani mieleen tämäkin ajatus, emmekö väittäneet välttämättömäksi, että nämä miehet jo nuorina ovat sotataitoon harjautuneita? Kyllä niin väitimme. Siihen tieteeseen, jota etsimme, tulee siis edellisen lisäksi sisältyä tämäkin. Mikä? Ettei se ole sotaisille miehille hyödytön. Kyllä sillä täytyy olla se ominaisuus, hän vastasi, jos se vain on mahdollista. Tännoisen esityksemme mukaanhan kymmenen heidät kasvatettiin voimistelun ja muusain taiteen avulla. Niin oli, hän myönsi. Mutta voimisteluhan on tekemisissä syntyvän ja häviävän kanssa, sen alaisena näet on ruumiin vaurastuminen ja rappeutuminen, yksitoista. Se on selvää. Se ei siis liene se tiede, jota etsimme. Eihän ole. Entä muusain taide, mikäli sitä taannoin selvitimme? Sehän oli, jos muistat, voimistelun vastimena, hän sanoi, se kasvatti vartioitamme tottumusten avulla, antaen soinnulla jonkinmoista sopusointua, ei tietoa, ja rytmillä rytmillistä ryhtiä, ja sanoissa, hän lausui, niin hyvin tarunomaisissa kuin totuudenmukaisemmissa, tällä taiteella oli joitakin näiden läheistä sukua olevia vaikutuksia mutta mitään tietoa, joka olisi johtanut johonkin sellaiseen hyvään, jommoista nyt etsit, siinä ei ollut. Muistutuksesi pitää tyystin paikkansa, myönsin. Siinä ei toden totta mitään sellaista ollut. Mutta Klaukon miekkoinen, mikä hän tiede lieneekään sellainen. Ja käytännölliset taiteet, nehän katsoimme kaikki alhaisiksi. Niin juuri, mutta mikä muu tiede on enää jäljellä, erilainen kuin muusain taide ja voimistelu ja käytännölliset taiteet? No niin, sanoin, jollemme voi enää keksiä mitään tiedettä näiden ohessa, niin ottakaamme jokin sellainen, joka ulottuu kaikkeen. Mimmonen se olisi? Esimerkiksi se yhteinen, jota kaikki taiteet, käsitystävät ja tieteet käyttävät apunaan ja joka myöskin on ensimmäisiä, jotka jokaisen on opittava. Mikä se on? Hän kysyi. Se on tämä vähäpätöinen asia, minä sanoin, yhden ja kahden ja kolmen erottaminen, tarkoitan sanalla sanoen lukua ja luvun laskua. Vai eikö niihin nähden asianlaita ole sellainen, että jokaisen taiteen ja tieteen on pakko tulla niistä osalliseksi? Kyllä niin on, hän sanoi. Eiköhän siis sotataidonkin? Kysyin. Sehän on suorastaan välttämätöntä, hän vastasi. Tragedioissa Palamedes 12 aina, sanoin, osoittaa Agamemnonin ihan naurettavaksi sotapäälliköksi. Vai etkö ole huomannut, että hän ilmoittaa keksineensä luvunlaskun ja sen avulla järjestäneensä joukot osastoihin ja laskeneensa laivat ja kaiken muun? Sitä ennen he näet olivat laskematta, eikä Agamemnon näy edes tienneen kuinka monta jalkaa hänellä oli, koska ei osannut laskea. Mimmoisen sotapäällikön luuletkaan hänen olleen? Hulunkurisen hän vastasi, minä luulen, jos tuo olisi totta. Seitsemäs, määräämmekö siis sotaiselle miehelle välttämättömäksi oppiaineeksi lukujen ymmärtämisen ja laskemistaidonkin. Kaikin mokomin, hän vastasi, jos miehen on vähänkin ymmärrettävä asetelmataitoa, tai oikeammin, jos hänen on edes oltava ihminen. Onkohan sinulla siis, kysyin, sama käsitys tästä tiedonhaarasta kuin minulla? Mimmoista tarkoitat? Tämä tiede näkyy luonnostaan olevan niitä, jotka johtavat ajattelemiseen ja joita juuri etsimme, mutta eipä kukaan näytä käyttävän sitä oikein, se näet on ihan omiansa vetämään ihmistä tosiolevaisen puoleen. Kuinka tarkoitat? Hän kysyi. Koetan, vastasin, lausua ilmi, mikä minun käsitykseni on. Pyydän sinua näet erotellessani omassa mielessäni niitä tieteitä, mitkä johtavat siihen, mihin sanoimme, ja niitä, jotka eivät siihen johda, katselemaan niitä yhdessä minun kanssani, ja joko yhtymään ratkaisuuni tai hylkäämään sen, jotta selvemmin näkisimme, onko tämäkin tiede nim. Laskuoppi, sellainen kuin arvelen. Saata ilmi, mitä tarkoitat, hän sanoi. Osoitan siis, jos katsonet, vastasin, toiselta puolen ne aistimustiedot, jotka eivät kiihota ajatusta tutkimukseen, koska jo aistimuksen niistä antama ratkaisu on riittävän selvä, toiselta puolen taas ne, jotka kaikin mokomin kehoittavat ajatusta tutkimiseen, koska aistimus on kerrassaan epäluotettava. Ilmeisesti tarkoitat, hän sanoi, semmoista mikä näkyy vain kaukaa, sekä häivekuvia, 13. Etpä ole, sanoin, ollenkaan älynyt mitä tarkoitan. Mitä siis tarkoitat? Hän kysyi. Sillä, mikä ei tutkimukseen kehoita, vastasin, tarkoitan kaikkea, mikä ei samassa vaihdu vastakkaiseksi aistimukseksi, sitä taas, mikä vaihtuu, sanon kehoittavaksi, koska aistimus yhtä hyvin ilmaisee yhtä kuin sen vastakohtaakin, kohtasipa se meidät läheltä tai kaukaa. Selvemmin käsittäneet tarkoitukseni tällä tavoin, kas tuossa, sanomme, on kolme sormea, pienin, toinen ja keskimmäinen. Aivan niin, hän sanoi. No ymmärrä hän, että tarkoitan niitä läheltä nähtyinä. Mutta ota niihin nähden huomioon tämä seikka. Mitä tarkoitat? Jokainen näistä sormista osoittautuu yhtäläisesti sormeksi, näkyykö se keskellä vai sivulla, onko se valkoinen vai musta, onko se paksu vai kapea, ja niin edelleen. Se ei siihen nähden tee mitään erotusta. Sillä enimpien ihmisten sielun ei ole yhdessäkään sellaisessa tapauksessa pakko kysyä ajatukseltaan mitä sormi on, näkö ei näet milläkään kohdalla ilmoita sille, että sormi on yhtä aikaa sormen vastakohta. Ei hän tietenkään, hän sanoi. Semmoinenhan minä sanoin, ei kai ole omiansa kehoittamaan eikä kiihottamaan ajatusta. Ei kai? No kuinkas onkaan. Havaitseekohan näkö täysin varmasti sormien suuruuden ja pienuuden, ja onko sille yhdentekevää, onko jokin niistä keskellä vai syrjässä? Ja havaitseeko tunto niiden paksuuden ja kapeuden tai niiden pehmeyden ja kovuuden yhtä epätäydellisesti? Ja eivätkö muutkin aistit ilmoita sellaisia seikkoja puutteellisesti? Vai eiköhän jokainen aisti toimi sillä tavoin, että sen ensiksikin, kun se on asetettu kohdistumaan kovaan, välttämättömästi täytyy kohdistua myöskin pehmoiseen, ja että se ilmoittaa sielulle havaitsevansa saman esineen sekä kovaksi että pehmoiseksi? Juuri niin, hän vastasi. No eiköhän taas sielu sellaisissa tapauksissa välttämättömästi joudu epävarmuuteen siitä, mitä tämä aistimus ilmoittaa kovaksi, kun se väittää saman esineen myöskin pehmoiseksi, ja samoin siitä, mitä se ilmoittaa kevyeksi ja raskaaksi, kun se ilmoittaa sekä raskaan kevyeksi että kevyen raskaaksi. Kylläpä nämä tiedot, hän sanoi, jotka sielu saapi aisteelta, ovat oudonlaisia ja kaipaavat lähempää tarkastusta. Onpa siis luonnollista, minä sanoin, että sielu sellaisessa tapauksessa ensiksi ottamalla avukseen laskennon ja ajattelun koettaa saada selkoa siitä, tiedoitetaanko sille kulloinkin yksi ainoa esine vaiko kaksi eri esinettä. Kuinkas muuten? Eiköhän ole niin, että jos ne havaitaan kahdeksi, kumpikin havaitaan eri esineeksi ja kumpikin yhdeksi esineeksi. Kyllä niin on. Jos siis kumpikin on yksi, mutta molemmat yhdessä kaksi, niin sielu käsittää nämä kaksi erillisiksi, sillä jos ne eivät olisi erillisiä, niin se ei käsittäisi niitä kahtena vaan yhtenä. Aivan oikein. No näkihän, niin hän väitämme, näkökin suuren ja pienen, mutta toisiinsa sekaantuneina, ei toisistaan erillään. Eikö niin? Niin. Jotta tähän pulmaan saataisiin selvyyttä, täytyy taas ajattelun nähdä suuri ja pieni toisistaan erotettuina eikä yhteen sekaantuneina, päinvastoin kuin näön oli laita. Se on totta. Ja eiköhän juuri siitä ensin johdu mieleemme kysyä, mitä siis taas suuri ja pieni ovatkaan. Aivan varmaan. Ja niinpä olemme sanoneet toisen havainnon ajattelulla, toisen näöllä käsitettäväksi. Kerrassaan oikein, hän vastasi. Kahdeksas, tätä juuri äskenkin tahdoin sanoa lausuessani, että toiset aistimukset ovat omiansa kehoittamaan ajatteluun, toiset eivät, kehoittaviksi määrittelin niitä, jotka kohtaavat meitä yhtä aikaa vastakkaisten aistimusten kanssa, ajattelua kiihottamattomiksi taas niitä, jotka eivät sitä tee. Nyt jo ymmärrän, hän sanoi, ja olenpa samaa mieltä kuin sinä. No kuinka siis on? Kumpaa lajia katsot luvun ja yhden, eli ykseyden olevan? en ymmärrä, hän vastasi. Mutta päättelehän siitä, sanoin, mikä äsken lausuttiin. Jos näet itse yksi sinänsä näöllä tai jollakin muulla aistilla havaitaan riittävän selvästi, niin se ei kai voi vetää olevaista kohti, niin kuin sanoimme sormesta puhuessamme. Mutta jos aina samalla nähdään jokin sen vastakohta, niin ettei mikään esiinny enemmän yhtenä kuin yhden vastakohtanakin, niin silloinpa jo tarvittaneen ratkaisija, ja siinä sielu välttämättömästi joutunee epäröimään ja panemaan siihen nähden liikkeelle ajattelun ja etsimään sekä kysymään, mikä hän yksi sinänsä onkaan. Ja siten ykseyden tutkiminen saattaa olla niitä seikkoja, mitkä johtavat ja kääntävät sielun olevaisen katselemiseen. Mutta juuri tämänhän, hän huomautti, saa ykseyden näkeminen samaan esineeseen kohdistuen suuressa määrin aikaan, sillä näemmehän saman esineen yhtä aikaa sekä yhtenä että äärettömänä paljoutena. No jos niin on yksi luvun laita, sanoin, niin eiköhän sama pidä paikkaansa jokaiseen lukuun nähden. Kuinkas muuten? Ja koskeehan kaikki laskelmataito ja lukutiedelukua. lukua. Niin tietenkin. Ainakin nämä tieteet siis ovat ilmeisesti omiansa johtamaan totuuteen. Kyllä, mitä suurimmassa määrin. Ne siis lienevät niitä tieteitä, joita etsimme, sillä täytyyhän soturin välttämättömästi oppia ne joukkojensa asettelua varten, ja viisauden harrastajan, eli filosofin, taas täytyy ne oppia sen tähden, että hänen on kohottava syntyvästä ja muuttuvaisesta ja tavoitettava tosiolevaista, muussa tapauksessa hänestä ei koskaan tule oikeaan laskelmaan pystyvää miestä. Kyllä niin on, hän sanoi. Ja meidän vartijammehan on sekä soturi että viisauden harrastaja, eli filosofi. Kuinkas muuten? Näin ollen, Glaukon, meidän kai siis sopii säätää tämä tiede opittavaksi ja taivutettava ne, joiden on valtiossamme oltava osallisia tärkeimpien asiain hoidossa, ryhtymään siihen ja rupeamaan sitä oppimaan, ei pintapuolisesti, vaan siihen asti, kunnes he itse ajattelulla sinänsä näkevät lukujen luonteen, he siis älkööt sitä harjoittako liikemiesten ja puotikauppiaiden tavoin ostamista ja myymistä varten, vaan sotaa varten ja helpottaakseen sielun kääntymistä syntymisestä ja muuttumisesta, totuuden ja olevaisen puoleen. Mainiosti puhuttu. Hän sanoi. Ja nyt päälyänkin, sanoin, kun on puhe laskelmatieteestä, kuinka sukkela se on ja kuinka monella tavoin se auttaa meitä sen saavuttamiseen, johon pyrimme, jos sitä näet harjoitetaan tiedon, mutta ei kaupustelun vuoksi. Kuinka siis tarkoitat? Hän kysyi. Tarkoitan sitä, minkä juuri sanoimme, että se voimakkaasti vetää sielun ylöspäin ja pakottaa sen keskustelun aiheeksi ottamaan luvut sinänsä, eikä ollenkaan tyydy siihen, että joku kenties niitä käsitellessään tuo sille esille sellaisia lukuja, joilla on näkyvät tai kouraan tuntuvat ruumiilliset kannattajat, eli ruumiit. Sillä tiedät hän, että jos joku koettaa laskelmallaan jakaa yksi lukua itseään, niin ne, jotka ovat näissä asioissa taitoniekkoja, nauravat hänelle eivätkä häntä hyväksy, vaan jos sinä tämän luvun jaat, niin he monistavat sen, peläten että yksi nähtäisiin olevan, ei yksi, vaan useihin osiin jakaantuva. Ihan totta, hän sanoi. No Glaukon, jos siis joku kysyisi heiltä, te miekkoiset, mimmoisista luvuista puhuttekaan, joissa yksi luku on sellainen, jommoseksi te sen tahdotte, joissa siis jokainen eri yksi luku on yhtäläinen jokaisen muun yhden kanssa, eikä vähäkään siitä eroa, ja joissa ei yhdessä itsessään ole mitään eri osaa, mitä hän luulet heidän vastaavan. Minä puolestani luulen, että he vastaisivat puhuvansa sellaisista luvuista, joita ainoastaan voidaan ajatella, mutta joita ei ole mahdollista käsitellä millään muulla tavoin. Näetkö siis, hyvä ystävä, minä sanoin, että tämä tiede toden totta taitaa olla meille välttämättömän tarpeellinen, koska se ilmeisesti pakottaa sielua käyttämään itse ajattelua sinänsä itse totuuden saavuttamiseksi. Niin, hän vastasi, juuri siihen se pakottaa. Entä edelleen, oletkohan jo huomannut, että ne, joilla on synnynnäinen taipumus laskentoon, ovat sukkelat käsittämään kaikkia tieteenhaaroja, ja että hitaatkin, jos saavat opetusta ja harjoitusta tässä tieteessä, vaikkeivat siitä saakaan mitään muuta hyötyä, kuitenkin sentään kaikki kehittyvät entistä vilkkaammiksi. Kyllä niin on, hän vastasi. Ja etpä hevillä voikaan löytää monta oppiainetta, jotka oppivalle ja harjoittelevalle tuottavat suurempaa vaivaa kuin tämä. Empä en. Kaikista näistä syistä siis tätä oppiainetta, ei saa jättää sikseen, vaan sitä on juuri lahjakkaimmille opetettava. Olen samaa mieltä, hän vastasi. Yhdeksäs määrättynä siis olkoon, sanoin, että tämä on meillä yhtenä oppiaineena. Ja tarkastakaamme sen jälkeen, onko meillä mitään hyötyä siitä tieteestä, joka lähinnä siihen liittyy. Mikä se on? Hän kysyi. Vai tarkoitatkohan mittausoptia eli geometriaa? Juuri sitä minä vastasin. On kyllä selvää, hän sanoi, että se mikäli se kohdistuu sota-asioihin, on meille tärkeä kun näet on asettuttava sotaleiriin ja miehitettävä linnake ja vedettävä rintama kokoon ja laajennettava se ja suoritettava kaikki muut asetelmatehtävät, niin hyvin itse taisteluissa kuin marseillakin, niin kylläpä lienee erotusta siinä, onko mies mittausoppiin perehtynyt vai eikö. Mutta Mokomiinhan, sanoin, kaiketi riittää piskuinen mittausopin ja laskutaidon osa, vaan tarkastettava on, onko tämän tieteen laajemmalle ulottuva pääosa suunnattuna tuohon, auttamaan helpommin näkemään hyvän perikuvaa eli ideaa. Ja juuri siihen, niin väitämme, tähtää kaikki, mikä pakottaa sielun kääntymään siihen paikkaan, jossa olemuksen suurin autuus on, jota sielun täytyy kaikella muotoa nähdä. Olet oikeassa, hän sanoi. No eiköhän siis ole niin, että tämä tiede, jos se pakottaa katsomaan tosiolevaista, on eduksi, mutta jos se pakottaa katsomaan syntyväistä ja muuttuvaista, ei ole eduksi. Niinhän kyllä väitämme. Mutta eivätpä ne, jotka ovat vähänkin perehtyneet mittausoppiin, sanoin, tule kieltämään, että tämä tiede on kerrassaan ristiriidassa niiden sananparsien kanssa, joita sen harjoittajat siinä käyttävät. 14. Mitä tarkoitat? Hän kysyi. Hehän puhuvat kovin naurettavalla ja väkinäisellä tavoin ikään kuin näet harjoittaisivat käytännöllistä tehtävää käytännön vuoksi, he puhuvat neljöksi tekemisestä, kuvion sovittamisesta viivalla ja lisäämisestä ja yleensä lausuvat kaikkea siihen tapaan. Mutta itse asiassahan tätä tiedettä harrastetaan kokonaan tiedon vuoksi. Niin hän on, hän vastasi, kerrassaan niin. Eiköhän meidän siis ole oltava yhtä mieltä seuraavastakin asiasta. Mistä? siitä, että tämä tiede kohdistuu iäti ei siihen, mikä jolloin kulloin syntyy ja häviää. Siihen on helppo yhtyä, hän vastasi, sillä kohdistuuhan mittausopillinen tieto juuri iäti Sillä on kai siis, sinä kunnon mies, kyky vetää sielu totuuden puoleen ja luoda filosofinen mielenlaatu, niin että suuntaamme ylempään päin se, mitä tätä nykyä, vaikkei niin saisi olla, pidämme alempaan päin kääntyneenä. Sitä kykyä sillä on mitä suurimmassa määrin, hän sanoi. On siis, minä sanoin, mitä ankarimmin säädettävä, etteivät ihannevaltiosi asukkaat mitenkään saa pysytellä mittaustieteestä erillään. Ja onpa tällä tieteellä melkoiset sivuvaikutuksetkin. Mitkä ne ovat? Hän kysyi. Ensiksi ne, jotka jo mainitsit, 15 vastasin. Ja lisäksi hän myöskin tiedämme, että kaikkia tieteitä käsittää paremmin se, joka on mittausoppiin perehtynyt, vieläpä että hän ihan suunnattomassa määrin eroaa siitä, joka ei ole siihen perehtynyt. Kautta Zeuksen, hän vastasi, kyllä erotus on ihan suunnaton. Säädämmekö siis tämän tieteen nuorukaisillemme toiseksi oppiaineeksi? Niin säätäkäämme, hän vastasi. Kymmenes, entä edelleen, panemmeko kolmanneksi tähtitieteen? Vai etkö ole sitä mieltä? Olen kyllä, hän vastasi, sillä tarkempi kuukausien ja vuosien tajuaminenhan ei ole tärkeä ainoastaan maanviljelykselle ja merenkululle, vaan yhtä tärkeä sodanjohtotaidollekin. Oletpa hupainen, sanoin. Olethan sen näköinen kuin pelkäisit suurta joukkoa ja varoisit, ettei vain luultaisi sinun säätävän oppiaineita, jotka eivät tuota käytännöllistä hyötyä. Mutta toden tottahan ei ole niinkään helppoa, vaan päinvastoin on vaikeata uskoa, että eräs jokaisessa ihmisessä oleva elin, jota muut harrastukset turmelevat ja sokaisevat, näitä tieteitä harjoitettaessa puhdistuu ja uudestaan syttyy valoon, elin, jonka säilyminen on tärkeämpi kuin tuhansien silmien säilyminen. Sillä ainoastaan tällä elimellä nähdään totuus. Ne siis, jotka ovat samalla kannalla kuin me, tulevat olemaan sitä mieltä, että puhut ihan ihmeen hyvin, ne taas, jotka eivät ole ollenkaan tätä älynneet, tulevat tietenkin arvelemaan, että puheesi on tyhjää lorua. Määrää siis nyt heti, kumpaisille puhut. Vai onko niin, että et puhu kumpaisillekaan, vaan teet perustelusi parhaasta päästä oman itsesi takia, suoden silti toisen käyttää sitä hyödykseen, jos hän haluaa. Mieluummin teen jälkimmäisellä tavalla, hän vastasi, puhun ja kysyn ja vastaan parhaasta päästä oman itseni takia. Palaudu siis taaksepäin, sillä emme nyt oikeassa järjestyksessä ryhtyneet siihen, mikä lähinnä seuraa mittausopin jälkeen. Mitenkä niin? Hän kysyi. Siten vastasin, että pinnan jälkeen otimme puheeksi jo kiertoliikkeessä olevia kappaleita ennen kuin ryhdyimme itse kappaleisiin sinänsä. 16. Oikea järjestys näet on, että lähinnä toisen laajennusluokan eli ulottuvaisuuslajin jälkeen ryhdytään kolmanteen. Ja tämä kohdistuu kuutioiden ulottuvaisuusasteeseen ja siihen, millä on syvyysulottuvaisuutta. Niinhän on, hän sanoi, mutta nähtävästi ei ole vielä päästy siinä tieteessä perille, Sokrates. Tähän on näet kaksi syytä, vastasin, sen tähden, ettei yksikään valtio pane näihin asioihin arvoa, niitä tutkitaan veltosti ne, kun ovat vaikeat, ja toiselta puolen ne, jotka niitä tutkivat, tarvitsevat ohjaajaa, eivätkä ilman häntä voine päästä niissä perille. Mutta ensiksikin ohjaajaa on vaikea löytää, ja toiseksi, jos ohjaaja ilmaantuisikin, niin maailman ollessa nykyisellä kannallaan ne, joilla on taipumusta näiden asiain tutkimiseen, eivät ylimielisyydessään hänen ohjaustaan noudattaisi. Mutta jos valtio kokonaisuudessaan yhtyisi ohjaajan toimeen ja pitäisi tätä tiedettä arvossa, niin oppivaiset kyllä olisivat kuuliaisia, ja kun tiedettä tutkittaisiin hellittämättä ja täydellä voimalla, niin kävisi näkyviin, mimmonen se on sillä vaikkakin joukko sitä halveksii ja typistää, ja tutkijat niin ikään, he, kun eivät ole selvillä siitä, mitä hyötyä siitä on, se nytkin, kaiken tämän uhalla, edistyy viehätysvoimansa nojalla, eikä ole ollenkaan kummeksittava, että se saadaan päivän valoon. Niin, hän vastasi, kyllähän sillä on viehätysvoimaa, vieläpä erinomaisessakin määrin. Mutta esitähän minulle selvemmin se, minkä nyt juuri sanoit. Mittausopiksihan sanoit sitä tutkimusta, mikä kohdistuu pintaan. Kyllä, vastasin. Ja sitten asetit, hän sanoi, ensin tämän jälkeen tähtitieteen, mutta peräydyit myöhemmin. Niin, sanoin, kiirehtiessäni esittämään kaikki nopeasti vain viivyttelen asiaa. Sivuutin näet syvyyden ulottuvaisuussuunnan käsittelyn, koska sen tutkimus on naurettavalla kannalla ja mainitsin mittausopin jälkeen tähtitieteen, joka koskee syvyyssuunnan liikettä olet oikeassa, hän sanoi. Pannaan siis, sanoin, neljänneksi oppiaineeksi tähtitiede edellyttäen, että se tieteenhaara, jonka nyt olemme sivuuttaneet, kyllä on olemassa, jos valtio vain käy siihen käsiksi. Niin kai, hän vastasi, ja Sokrates, jos äsken moitit minua siitä, että ylistin tähtitiedettä ala-arvoisella tavalla, niin nytpä ylistän sitä siinä mielessä, kuin sinä sitä harrastat. Sillä jokaiselle, niin minusta näyttää, on selvää, että tähtitiede, jos mikään, pakottaa sielun katsomaan ylöspäin ja johtaa sen täkäläisistä tuonne korkealle. Kaiketi se lienee selvää jokaiselle, sanoin, paitsi minulle, sillä minusta ei näytä olevan niin. Kuinka sitten? Hän kysyi sillä tavoin kuin ne, jotka koettavat ohjata meitä ylöspäin viisauden harrastukseen, tätä nykyä käsittelevät tähtitiedettä, he mielestäni juuri saavat meidät katsomaan alaspäin. Mitä tarkoitat? Hän kysyi. Kylläpä sinulla näyttää olevan mielessäsi ylevä käsitys siitä, mikä se tiede on, joka kohdistuu korkeudessa oleviin asioihin. Kaiketi siis myöskin, jos joku kääntää kasvonsa ylöspäin ja katselee kattokoristuksia ja sillä tavoin koettaa saavuttaa jotakin tietoa, uskot hänen katselevan ajattelulla eikä silmillä. Ja saattaapa siis olla, että sinun käsityksesi on oikea ja minun typerä. Minä näet puolestani en voi ajatella, että mikään muu tietämys saa sielua katsomaan ylöspäin kuin tuo, mikä kohdistuu tosiolevaiseen ja näkymättömään. Ja jos joku töllistelee ylöspäin tai tirkistelee alaspäin ja siten koettaa oppia jotakin aisteella havaittavaa, niin en myönnä hänen koskaan oppivan mitään, sillä mihinkään sellaiseen ei kohdistu tietoa, vaan väitän että hänen sielunsa katsoo alaspäin eikä ylöspäin, vaikkapa hän viruisi selällään joko maassa tai meressä ja koettaisi oppia. Sillä tavoin. Yhdestoista olen saanut ansaitsemani kurituksen, hän sanoi, nuhteesi oli paikallaan. Mutta missä mielessä sanoitkaan, että tähtitiedettä tulee oppia toisin kuin sitä tätä nykyä opitaan, jos mieli oppia sitä niin, että siitä on hyötyä siihen, jota puhelumme koskee. Tällä tavoin vastasin. Koska nämä taivaan kirjoilmiöt esiintyvät koristeena näkyväisen olopiirissä, tulee niitä tosin pitää kauniimpina ja täydellisimpinä kaikkien sellaisten ilmiöiden joukossa, mutta kuitenkin katsoa niiden jäävän itse totuudesta paljon jäljelle, niistä liikunnoista nimittäin. Joita nopeus sinänsä ja hitaus sinänsä todellisessa lukusuhteessa ja kaikissa todellisissa asennoissa suorittavat toistensa suhteen ja joilla ne vievät mukanaan sen, mikä niissä olennaisesti on. Ja kaikki tämäpä on käsitettävä järjellä ja ajatuksella, ei näöllä. Vai oletko toista mieltä? En suinkaan, hän vastasi. Taivaan kirjavuutta, sanoin, on siis käytettävä kaavakuvana sen tiedon hankkimista varten, joka kohdistuu noihin korkeampiin asioihin, samalla tavoin kuin jos joku sattuisi näkemään Daidaloksen 17 tai jonkun muun mestarin tai maalarin ylentaitavasti piirtämiä ja huolittelemia kuvioita. Mittausoppiin perehtynyt mies saattaa näet sellaisia nähdessään kyllä pitää niitä erittäin kauniina taideluomina, mutta hänestä lienee sentään naurettavaa tarkastaa niitä ihan tosissaan siinä mielessä, että hän on niistä ymmärtävä yhteellisen tai kaksinkertaisen tai minkään muun suuruussuhteen tosiolemuksen. Naurettavaapa se olisikin. Hän sanoi. Etkö hän siis luule, kysyin, että kun tosi tähtitieteen tutkija luo katseensa tähtien liikuntoihin, hänen käy samalla tavoin. Etkö luule, että hän tulee olemaan sitä mieltä, että taivaan takoja kyllä on rakentanut taivaan ja kaiken mikä siinä on, niin kauniisti kuin sellaisia töitä suinkin voidaan rakentaa? mutta sitä ihmistä, joka luulee, että yön suhde päivään ja näiden molempien suhde kuukauteen ja kuukauden vuoteen ja muiden taivaan ilmiöiden suhteet näihin ja toisiinsa aina ovat samanlaiset eivätkä niin minkään poikkeamisen alaisia, vaikka ne ovat ruumiillisia ja näkyviä, sitä ihmistä, niin hän arvelet mielipiteesi, sitä ihmistä hän kai pitää mielettömänä, ja hullutuksena hän kai pitää sitä. Että kaikella tavoin pyritään saamaan näistä ilmiöistä selville totuus. Kyllä minusta näyttää olevan niin, hän vastasi, nyt, kun kuulen sinun esitystäsi. Tulemme siis, sanoin, käsittelemään tähtitiedettäkin samalla tavoin kuin mittausoppia, siten että käytämme hyväksemme sen tarjoamia tehtäviä, mutta jättämään sikseen taivaan ilmiöt, jos meidän on mieli käsitellä tähtitiedettä olennaisuuden kannalta ja siten tehdä sielussamme asustava luontainen ajatuskyky hyödylliseksi, sen sijaan että se on ollut hyödyttömänä. Onpa se työ, hän sanoi, minkä säädät tulevain vartijaimme suoritettavaksi, moninkertainen nykyiseen tähtien tutkimukseen verraten. Niin, mutta luulenpa, että tulemme säätämään samaan tapaan muistakin opinhaaroista, jos meistä on oleva mitään hyötyä lainlaatioina. 12. Entä minkä tähän kuuluvan oppiaineen voit siis vielä mainita? En mitään, hän vastasi, en ainakaan näin suoraa päätä. Liikuntaa, sanoin, ei ole luulakseni yhtä, vaan useampia lajeja. Se, joka on viisas, voi kaiketi mainita ne kaikki, mutta sellaisia liikunnan lajeja, jotka ovat meidänkin selvästi käsitettävissämme, on kaksi. Mitkä ne ovat? Jo mainitsemamme lajin ohessa eräs sen vastine. Ja mikä se on? Samoin kuin meillä on silmät päässä tähtitieteen tutkimista varten, samoin meillä näkyy olevan korvat sointujen liikunnan käsittämiseksi ja nämä tieteet näkyvät olevan keskenään sisaruksia, niin kuin pythagoralaiset sanovat, ja heihin mekin yhdymme glaukon. Vai millä kannalla me olemme? Juuri sillä kannalla, hän vastasi. No koska asia kysyy paljonkin vaivaa, minä sanoin, niin siis tiedustelemme heiltä, mitä he näistä asioista sanovat ja onko heillä kenties lisäksi jotakin muutakin mainittavana. Mutta kaikissa näissä tulemme valvomaan omaa tarkoitusperäämme. Nimittäin mitä? Etteivät kasvattimme rupea hankkimaan mitään vajanaista tietoa, semmoista, mikä ei osu siihen, johon kaiken tulee aina päätyä, niin kuin äsken tähtitieteestä puhuessamme lausuimme vai etkö tiedä, että säveliinkin nähden menetellään ihan samalla tavoin? He näet mittailevat kuuluvia äänisuhteita ja säveleitä vertaamalla niitä toisiinsa ja näkevät siinä, tähtien tutkijan tavoin, turhaa vaivaa niin he tekevät, jumalat nähkööt, hän vastasi, vieläpä sen tekevät naurettavalla tavalla, he näet puhuvat jonkinmoisista, tihennetyistä, sävelasteista, 18, ja painavat korvansa lähelle, soittimen kieliä, ikään kuin tapailen ääntä läheisyydestä, ja toiset heistä väittävät kuulevansa vielä sävelten keskiväliltä jonkin hälyn, ja sanovat, että tämä on pienin sävelaste, ja että sitä on käytettävä perusmittana. Toiset taas inttävät, että kielistä jo soi samanlainen sävel, molemmat asettaen korvat järjen edelle. Puhut niistä kunnon ihmisistä, sanoin, jotka kiusaavat ja kiduttavat soitinten kieliä kiristämällä niitä virityskiertimillä, mutta joten liiaksi venyttelisi vertauskuvaani puhumalla näppäilypuikon iskuista, kielien syyttämisestä ja niiden vastustuksesta ja kehuskelusta, jätän kuvan sikseen ja huomautan. Vain etten tarkoita näitä ihmisiä, vaan noita, joilta juuri sanoimme aikovamme kysyä tietoja sävelsuhteista. 19 he näet tekevät samalla tavoin kuin tähtitieteilijät. He etsivät niitä lukuja, joihin nämä kuultavat sopusuhteet perustuvat, mutta eivät kohoa probleemeihin tutkimaan mitkä luvut ovat sopusointuisia, mitkä eivät ja mistä syystä kumpaisetkin ovat sellaisia kuin ovat. Puhutpa suurenmoisesta asiasta. Hän sanoi: Puhun asiasta vastasin, joka on hyödyksi kaunista ja hyvä etsittäessä, mutta hyödytön, jos sitä ajetaan takaa muussa tarkoituksessa. Niin kaiketi on hän myönsi. 13. ainakin ajattelen, minä sanoin, että jos kaikkien näiden käsittelemiemme tieteenhaarain tutkimus pääsee niiden keskinäisen yhteyden ja sukulaisuuden perille, ja ne sovitetaan yhteen sen mukaan kuin ovat läheistä sukua toistensa kanssa, niin niiden käsittely jossakin määrin edistää sen saavuttamista, johon pyrimme, eikä silloin nähdä vaivaa turhan tähden. Mutta muussa tapauksessa vaivan näkömme on turha. Minäkin aavistan näin olevan, hän sanoi. Mutta se tehtävä, josta puhut, Sokrates, on kovin suuritöinen. Tehtävän alkusoittoako tarkoitat, kysyin vai mitä. Vai emmekö tiedä, että tämä kaikki on vain alkusoittoa itse sävelmään, joka meidän on opittava? Sillä eiväthän sinun mielestäsi suinkaan ne, jotka ovat niissä oppiaineissa eteviä, silti ole perustelutaiteessa, eli dialektiikassa, perillä eivät ole, hän sanoi, totta Zeus, paitsi kenties jotkut ani harvat niiden joukosta, jotka minä olen tavannut. No oletkohan vielä milloinkaan, kysyin, tullut siihen käsitykseen, että sellaiset ihmiset, jotka eivät kykene sekä esittämään että vastaanottamaan perustelua, eivät koskaan tule tietämään mitään sellaista, mikä heidän mielestämme täytyy tietää. En kyllä ole tullut siihen käsitykseen, hän vastasi. Eiköhän meillä, Glaukon, jo tässä ole itse se sävellys, minkä dialektinen perustelu suorittaa? Se on ainoastaan järjellä käsitettävissä, mutta sitä voi jäljitellä näkökyky, jonka kerroimme ottavan jo katsellakseen itse eläviä olentoja, itse tähtiä, vieläpä lopulta itse aurinkoa. Niin on myöskin dialektiikan, eli perustelutaiteen, kun joku dialektisella menettelyllä ilman minkään aistimuksen apua pelkästään järkiperustelun nojalla pyrkii kaiken tosiolemuksen perille, eikä hellitä, ennen kuin hän on ajattelulla sinänsä saavuttanut olennaisen hyvän sinänsä, niin hän jo on järjellä käsitettävän perillä. Samalla kuin tuo toinen silloin oli päässyt näkyväisen olopiirin perille. Aivan niin, hän sanoi. No kuinkas onkaan? Etkö juuri tätä kulkua sano dialektiikaksi? Kuinkas muuten? Mutta vapautus kahleista ja kääntyminen varjoista kuvien ja valon puoleen ynnä kohoaminen maanalaisesta onkalosta auringonvaloon sekä se kykenemättömyys, joka siellä vielä estää katsomasta elävien ja kasvien ja auringonvalon puoleen, mutta kyllä sallii ihmisten katsella vesissä ilmeneviä jumalallisia kuvaimia, 20, ja olevaisten varjoja, ei kuten aikaisemmin ei pelkkien kuvien varjoja joita toinen tällainen valo aurinkoon verraten vain hämärästi hahmottelee, niin kaikella tällä tieteiden harjoittamisella. Minkä olemme esittäneet, on juuri tämä voima. Se nostaa sen, mikä sielussa on parasta, ylös sen näkemiseen, mikä olevaisissa on parasta, samalla tavalla kuin se, mikä ruumiissa on kirkkainta, silloin johdettiin ylöspäin sen näkemiseen, mikä ruumiillisessa ja näkyväisessä olopiirissä on valoisinta. Kyllä minä otaksun niin olevan. Tosin minusta tuntuu olevan peräti vaikeata sitä hyväksyä ja toiselta kannalta katsoen taas vaikeata olla sitä hyväksymättä mutta kuitenkin ei näet riitä, että sitä kuullaan vain tällä hetkellä, vaan siihen on vastakin aina uudestaan palattava, niin olettakaamme kuitenkin, että näiden asian laita on niin kuin nyt väitämme, ja ryhtykäämme siis jo varsinaiseen sävellykseen ja käsitelkäämme sitä samalla tavoin kuin olemme käsitelleet alkusoittoa. Kerro siis, mikä dialektinen perustelutaito on laatuaan, mimmoisiin lajeihin se jakaantuu ja toiselta puolen, mitä teitä se kulkee. Sillä nämä tiet jo nähtävästi lienevät juuri ne, jotka vievät siihen päämäärään, johon saavuttuaan valtajalla saattaa olla ikään kuin matkan levähdyskohta ja vaelluksen loppu. Etpä enää, sanoin, kykene seuraamaan minua pitemmälle, Glaukon ystävä. Minun puoleltani ei tosin puuttune hyvää tahtoa, etkä enää näkisi sen kuvaa, josta puhumme, vaan itse totuuden, ainakin sen, mikä minusta näyttää olevan totuus. Mutta onko toden totta niin, vai eikö ole, sitä ei vielä kannata varmasti vakuuttaa, vaan että jotakin sen laatuista täytyy nähdä, se kyllä voidaan varmuudella vakuuttaa. Eikö ole niin? Kuinkas muuten? No, eikö voida myöskin vakuuttaa, että ainoastaan dialektisen perustelun voima saattaa sen en nimittäin totuuden ilmaista sille, joka on perillä niissä tieteissä, joita tähän asti olemme käsitelleet, mutta ettei se niilläkään muulla keinoin ole mahdollista. Sekin, hän vastasi, kannattaa lujasti vakuuttaa. Ainakaan ei siis kukaan, sanoin, tule kiistämään meitä vastaan, kun. Lausumme tämän, että jokin toinen tutkimustapa kuin tähän asti esitetyt, pyrkii kaikkien asioihin nähden tarkalla menetelmällä käsittämään sitä, mikä kukin olevainen sinänsä on, vaan että kaikki muut menetelmät kohdistuvat joko ihmisten mielipiteisiin ja mielihaluihin tai syntymiseen ja laadintaan taikkapa syntyväisten ja laadinnaisten hoitoon, mitä taas jäljellä oleviin tulee. Joidenka sanoimme jossakin määrin kohdistuvan olevaiseen, niin kuin mittausopin ja siihen liittyvien tieteiden on. Laita, näemme, että ne tosin uneksivat olevaisesta, mutta että totuuden selvä näkeminen on niille mahdoton, niin kauan kuin ne käyttävät hyväkseen olettamuksia, ja jättävät nämä horjuttamatta eivätkä kykene tekemään niistä selkoa. Sillä, kun jollakin on lähtökohtana tietämätön, ja kun lopputulos ja väliasteet on kudottu yhteen tietämättömistä, niin millähän keinoin mokomasta yhtäpitäväisyydestä voi koskaan tulla tosi tietämystä. Ei millään keinoin, hän vastasi. 14. dialektinen tutkimusmenetelmä on siis näin ollen ainoa, joka kulkee tätä tietä itse alkuperusteeseen vakaannuttaakseen tämän raivaamalla pois pelkät olettamukset. Hiljaisesti se kohottaa sielun silmän, joka toden totta on. Kaivettuna alas jonkinlaiseen barbaarimaiseen liejuun ja nostaa sen ylöspäin käyttämällä äsken käsittelemiämme taiteita työtovereinaan ja apureinaan tässä kääntämis- eli kohottamis työssään. Näitä taiteita olemme useinkin tavan mukaan sanoneet tieteiksi, mutta ne kaipaavat toista nimeä, joka ilmaisee suurempaa kirkkautta kuin mielipide, mutta vähempää kirkkautta kuin tiede eli tietämys. Jossakin aikaisemmassa kohden olemme tämän käsitteen määritelleet ymmärtämykseksi mutta eipä mielestäni niillä, joilla on edessään tutkimus niin suurista asioista kuin meillä, ole syytä riidellä nimestä. Eipä ei, hän vastasi. Tyydymme siis, sanoin, siihen että, niin kuin edelliselläkin kerralla, sanomme ensimmäistä jaostoa tietämykseksi, toista ymmärtämykseksi, kolmatta uskoksi ja neljättä kuvaimista käsittämiseksi, sekä molempia jälkimmäisiä yhteisesti mielipiteeksi, molempia edellisiä yhteisesti järkiajatteluksi. Ja mielipiteen sanomme kohdistuvan syntymiseen, järkiajattelun taas olemiseen. Ja niin kuin oleminen suhtautuu syntymiseen, niin järkiajattelu suhtautuu mielipiteeseen ja niin kuin järkiajattelu suhtautuu mielipiteeseen, niin tietämys suhtautuu uskoon ja ymmärtämys kuvaimista käsittämiseen. Mutta niiden kohteiden eli objektien keskinäinen suhtautuminen, joihin nämä kohdistuvat, ja kumpaisenkin ryhmän jakelu, nimittäin jakomielipiteiden kohteisiin ja järkiajattelun kohteisiin, jääköön meiltä sikseen, Glaukon, etteivät saattaisi meitä monta kertaa laajempiin perusteluihin kuin tähänastiset ovat olleet? Kyllä minä olen samaa mieltä, hän sanoi, on käsiteltävä noita muita seikkoja, mikäli voin seurata mukana sanot kai myöskin dialektikoksi sitä, joka ottaa selkoa jokaisen asian tosiolemuksesta. Ja jos jollakin ei ole käsitystä tästä tosiolemuksesta, niin kaiketi tulet sanomaan, että mikäli hän ei voi tehdä siitä selkoa itselleen eikä muille, sikäli hänellä ei ole siitä asiasta järkitietoa. Niin, hän vastasi, mitä hän muuta sanoisinkaan. No eiköhän tämä sama pidä paikkaansa hyvänkin katsoen. Jos joku ei osaa järkiperäisesti määritellä hyvän ideaa, eli perikuvaa erottamalla sitä kaikesta muusta ja ikään kuin taistelussa raivaamalla itselleen tietä halki kaikkien vastatodistelujen, innokkaasti niitä tutkistellen, ei mielipiteen vaan tosiolemuksen mukaan, ja jollei hän kaikissa näissä kulje eteenpäin pettämättömällä järkiperustelulla, niin silloinpa et kai myönnä sillä ihmisellä, jonka näin on laita olevan tietoa hyvästä sinänsä enemmän kuin mistään muustakaan hyvästä, vaan väittänet, että hän, jos hän kenties osuu johonkin kuvaan, tajuaa sitä mielipiteellä eikä tietämyksellä, ja että hän tätä nykyistä elämää eläessään näkee unia ja torkkuu sekä, ennen kuin hän täällä on herännyt, ehtii jo saapua hadeen valtakuntaan ja siellä nukkua lopulliseen uneen. Kautta Tseuksen, hän vastasi, juuri kaiken tämän tulen sanomaan. Ja jos kerran todellisuudessa kasvatat omia lapsia, joita nyt ajatuksessa kasvatat ja opetat, niin etpä luullakseni sallain, että heiltä, kun he valtiossa ovat hallitsijoina, joilla on valta määrätä tärkeimmistä asioista, puuttuu järkiperustelun kyky ikään kuin he olisivat pelkkiä viivoja. Enpä en, hän vastasi. Tulet siis säätämään heille sen lain, että heidän on ennen kaikkea käytävä sellaisen sivistyksen hankkimiseen käsiksi, jonka nojalla he kykenevät sekä kysymään että vastaamaan niin viisaasti kuin suinkin. Kyllä säädän sellaisen lain, hän sanoi, tietenkin yhdessä sinun kanssasi. Etkö siis, kysyin, ole sitä mieltä, että dialektiikka on ikään kuin tieteellisten opintojemme katonharja ja ettei mitään muuta tieteenhaaraa ole enää asetettava sen yläpuolelle, vaan että kaikki, mikä tietoon kuuluu, on siinä jo saavuttanut viimeisen huippunsa? Kyllä olen sitä mieltä, hän vastasi. 15. Sinun on siis, minä sanoin, enää vain tehtävä jako ja määrättävä keille annamme nämä tietämykset ja millä tavoin. Se on selvää, hän sanoi. No muistatkohan siis annoista hallitusmiesten valikointiamme, 21, mimmoiset henkilöt niiksi valitsimme? Kuinkas en sitä muistaisi? Hän vastasi. Ajattele siis ylipäätään, sanoin, että on valittava juuri ne luonnonlaadut, jotka silloin mainittiin, ensisijassa on siis valittava vankimmat ja urhoollisimmat ja, mikäli mahdollista, kauniimmat, ja lisäksi ei ole ainoastaan haettava luonteeltaan jaloja ja arvokkaita, vaan heillä tulee myös olla ne luonnonlahjat, jotka ovat tälle kasvatukselle suotuisia. Millaisia luonnonkirjoja siis vaadit? Veikkonen, vastasin, heillä tulee olla pää terävä opintoihin eikä oppiminen saa olla heille vaivalloista, sielut näet lannistuvat ankarissa opinnoissa paljon pikemmin kuin urheilukentillä, sillä opinnoissa ponnistelu on yksinomaisemmin sielun, sille ominainen ponnistus, eikä yhteinen ruumiin kanssa. Se on totta, hän sanoi. Sen, jota etsimme, tulee siis olla sekä hyvämuistinen että sisukas ja alati työnhaluinen. Vai mitenkä muuten luulet kenenkään tahtovan ponnistella ruumiin harjoituksissa ja samalla viedä perille niin suuren oppimis- ja tutkimistyön? En luule kenenkään sitä tekevän, hän vastasi, jollei hän ole kerrassaan hyvälahjainen. Viisauden harrastuksen nykyinen epäonnistuminen ja sen halveksinta ovat siis, niin kuin tuonnoin lausuin, 22 tulleet sen osalle sen tähden, että ihmiset siihen ryhtyvät olematta sen arvoisia ei näet siihen olisi saanut ryhtyä kukaan äpärä, vaan ainoastaan aitosyntyiset. Kuinka tarkoitat? Hän kysyi. Ensiksikin se, joka aikoo siihen ryhtyä, vastasin, ei saa olla ontuvainen työnhalussa, olla puolittain työnhaluinen, puolittain työhön haluton, niin on laita, kun joku rakastaa voimistelua ja metsästystä ja mielellään näkee vaivaa kaikenlaisissa ruumiillisissa ponnistuksissa, mutta ei ole opinhaluinen, ei halukas kuuntelemaan eikä tutkimaan, vaan kaikkiin sellaisiin nähden viero vaivan näköä. Ja on tuupa sekin, joka kääntää työnhalunsa päinvastaiseen suuntaan. Siinä puhut kerrassaan totta, hän sanoi. No emmeköhän siis totuuteenkin nähden, minä kysyin, tule samalla tavoin pitämään rampana sitä sielua, joka kyllä itse inhoo ja paheksii tahallista valhetta ja niin ikään kovasti suuttuu, kun toiset ihmiset valehtelevat, mutta tyynesti sietää valhetta, joka ei ole tahallista, eikä itse ole millänsäkään joutuessaan kiinni tietämättömyydestä, vaan rypee tietämättömyydessä kuin sika. On kyllä aivan niin, hän vastasi. Myöskin tervemielisyyteen, eli lähinnä itsehillintään, urhoollisuuteen, ylevämielisyyteen ja kaikkien oivallisuuden eri osiin nähden, minä sanoin, on visusti pidettävä silmällä toiselta puolen äpärää, toiselta puolen aitosyntyistä. Sillä, kun joku, olipa yksilö tai valtio, ei osaa ottaa huomioon sellaisia asianhaaroja, niin he tietämättään käyttävät rampoja ja äpäriä milloin mihinkin näistä tehtävistä, käyttävät heitä, yksilöt ystävinään, valtiot hallitusmiehinään. Juuri niin on, hän sanoi. Meidän tulee siis, minä sanoin, olla hyvin varuillamme kaiken sellaisen suhteen. Jos näet näin ankaraan opintotyöhön ja näin ankariin harjoituksiin otamme ruumiin ja sielun puolesta oivakuntoisia henkilöitä ja heitä kasvatamme, ei itse dikekään voi meitä moittia ja me säilytämme valtiomme ja sen järjestyksen, mutta jos niihin ohjaamme toisenlaisia henkilöitä, tulemme saamaan aikaan ihan päinvastaisen tuloksen vieläpä saattamaan viisauden harrastuksen vielä pahemman naururyöpyn alaiseksi. Mitenkä niin? Hän kysyi. Unohdin, niin vastasin, että juttelimme leikillisesti ja kiivastuinpa puhuessani aivan liiaksi. Haastellessani näet loin katseeni viisauden harrastukseen, eli filosofiaan, ja nähdessäni, kuinka se oli syyttömästi tallattu lokaan, harmistuin ja ikään kuin tulistuin syyllisiä vastaan, ja taisin sen tähden lausua liian pontevasti sen, minkä lausuin. Se jos tietäköön, et ainakaan minun, kuuliasi kannalta katsoen. Mutta kyllä minun, puhujan kannalta. Älkäämme sentään unohtako sitä, että taannoisessa valikoinnissa valitsimme ikämiehiä, mutta että tämä ei käy laatuun siinä valinnassa, joka nyt on tehtävä. Ei näet saa uskoa Solonin olleen oikeassa väittäessään, että ihminen vanhetessaan kykenee oppimaan paljon. 23 päinvastoin vanhus pystyy oppimiseen vähemmän kuin juoksemiseen. Kaikki ankarat ja runsaat vaivannäyt kuuluvat nuorille. Siitä ei pääse, hän sanoi. 16. Se, mikä kuuluu laskuoppiin ja mittausoppiin ja yleensä kaikkeen valmistavaan oppiin, mikä on opittava ennen dialektiikkaa, se meidän siis on oppilaille esitettävä heidän ollessaan vielä aivan nuoria, ei kuitenkaan sillä tavoin, että teemme opetuksen laadultaan väkinäiseksi. Miksi niin? Sen tähden minä vastasin, ettei vapaa ihminen saa oppia mitään oppiainetta orjallisen pakon alaisena. Pakolliset ruumiinponnistukset näet eivät kyllä ollenkaan tee ruumista huonommaksi, mutta sitä vastoin ei mikään väkisin tyrkytetty oppi pysy sielussa. Se on totta, hän sanoi. Älä siis, hyvä mies, sanoin, kasvata lapsia tieteisiin pakolla, vaan anna heidän oppia leikkien, jotta myöskin paremmin voisit havaita, mihin kullakin on synnynnäinen taipumus. Sanasi pitävät kyllä paikkansa, hän vastasi. No etköhän muista, kysyin, sanvanemme, että lapset on vietävä sotaankin katselemaan sitä hevosen selästä ja että, jos se suinkin on mahdollista ilman vaaraa, heidät on ohjattava lähelle ja annettava heidän päästä veren makuun niin kuin koiranpenikoille tehdään. Kyllä muistan, hän vastasi. No niin, minä sanoin, se joka kaikissa näissä niin hyvin ponnistuksissa kuin opinnoissa ja kauhuissakin aina osoittautuu reitpaimmaksi, on valittava erikoiseen joukkoon. Minkä ikäisenä? Hän kysyi. Silloin, kun pääsevät välttämättömistä ruumiinharjoituksista vapaiksi, vastasin. Ruumiinharjoitusten aikana näet, olkoonpa, että sitä kestää kaksi tai kolme vuotta, on muuhun toimintaan mahdoton, sillä väsymys, ja uni ovat tieteellisten opintojen vihollisia ja toiselta puolen, kun nähdään miksi mieheksi kukin osoittautuu urheilukentällä, on siinä yksi koetinkivi, eikä suinkaan huonoin. Kuinkas muuten? Hän sanoi, sen ajan jälkeen siis, sanoin, ne, jotka on valikoitu 20-vuotiaisten joukosta, tulevat saamaan suurempaa arvonantoa kuin muut, ja ne tiedot, jotka on annettu lapsille umpimähkäisesti heidän aikaisemmassa kasvatuksessaan, ne on nyt näille valituille koottava yhteen, niin että eri tieteiden sukulaisuus toistensa ja tosiolevaisen kanssa heille ilmenee yhtenäisenä näkemyksenä. Niin, hän vastasi, ainoastaan sillä tavoin saavutettu oppihan pysyy lujana tietona niissä, jotka sen ovat saaneet. Ja onpa siinä, sanoin, varmin tunnusmerkki, josta voidaan päättää, onko kellä synnynnäistä taipumusta dialektiikkaan vai eikö, se näet, joka pystyy yhtenäiseen yleiskatsomukseen, se kelpaa dialektikoksi, se taas, joka siihen ei pysty, ei. Niin minäkin luulen, hän vastasi. Noudattaen siis näitä näkökohtia, sanoin, sinun tulee valikoitujen joukosta, kun he ovat täyttäneet 30 vuotta, taas valita ne, jotka suurimmassa määrin vastaavat vaatimuksiamme ja ovat kestäväiset niin hyvin opinnoissa kuin sodassa ja muissa laillisissa tehtävissä, ja nämä sinun tulee asettaa korkeampiin arvoasemiin, samalla sinun on. Vantava heidät koetteelle dialektisen keskustelukyvyn koetinkivellä ja tarkastettava, kuka heistä pystyy, käyttämättä silmien ja muiden aistimien apua, totuuden ohjaamana kulkemaan itse tosiolevaisen perille. Ja siinäpä tarvitaan paljon valpasta silmälläpitoa, hyvä ystävä. hän niin? Hän kysyi. Etkö huomaa, minä vastasin, kuinka suuri se paha on, mikä tätä nykyä koituu esille dialektisen perustelun alalla? Mimmoista pahaa tarkoitat? Hän kysyi. He tavallaan täyttyvät laittomuudella, minä vastasin. No ihan varmaan, hän sanoi. Onkohan kenties siinä, että heidän käy niin, mielestäsi mitään kummeksittavaa, kysyin, ja etkö pidä öitä anteeksi annettavana? Mitenkä niin? Hän kysyi. Jos esimerkiksi, vastasin, joku vaihdokas, 24, olisi kasvatettu suuressa rikkaudessa, lukuisan ja ylhäisen suvun keskuudessa ja lukuisain liehakoitsijain ympäröimänä, mutta mieheksi vartuttuaan saisi tietää, ettei olekaan noiden valevanhempain lapsi. Eikä kuitenkaan löytäisi todellisia vanhempiansa, niin voitkohan arvata mille kannalle hän asettuisi toiselta puolen liehakoitsijoita, toiselta puolen valevanhempian kohtaan, sekä sinä aikana, jolloin ei tiennyt mitään tuosta petoksesta, että taas silloin, kun hän sen tiesi. Haluatko kuulla minun arveluni? Kyllä haluan, hän vastasi. 17. Arvelen siis, sanoin, että hän sinä aikana, jolloin hän ei tietäisi oikeata asianlaitaa, kunnioittaisi niitä, joita hän pitäisi isänään ja äitinään ja muina omaisinaan enemmän kuin liehakoitsijoita, ja että hän vähemmän antaisi heidän olla minkään puutteessa, ja vähemmän tekisi tai puhuisi heitä vastaan mitään luvatonta, ja että hän suurissa asioissa enemmän tottelisi heitä kuin noita liehakoitsijoita. Se kyllä on todennäköistä, hän sanoi. Mutta toiselta puolen arvelen, että kun hän olisi saanut tietää totuuden, hänen kunnioituksensa heitä kohtaan ja hänen huolenpitonsa heistä höltyisivät ja että sitä vastoin hänen kunnioituksensa ja harrastuksensa liehakoitsijoita kohtaan enenisivät ja että hän paljon enemmän kuin ennen noudattaisi näiden mieltä, vieläpä jo eläisi heidän tapaansa, liittyen heihin ihan peittelemättä, eikä hän, jollei olisi luonteeltaan ihan erikoisen kunnollinen tuonnoisesta isästä ja muista luuloteluista omaisistaan välittäisi niin rahtuakaan. Kaikki kyllä kävisi niin kuin sanot, hän vastasi. Mutta mitenkä tämä vertauskuva on sovellettavissa niihin, jotka dialektiikkaan ryhtyvät? Tällä tavoin, meillä on lapsuusiasta asti jonkinmoisia käsityksiä oikeasta ja kauneista, käsityksiä, joissa meidät on kasvatettu ikään kuin vanhempien hoivassa niitä olemme totelleet ja kunnioittaneet. Niinpä niin mutta onpa muitakin, näille vastakkaisia pyrkimysperiä, sellaisia, joilla on tarjona nautintoja, ne imartelevat sieluamme ja koettavat vetää sitä puoleensa, mutta eivät tehoa niihin, jotka ovat vähänkään oikeamielisiä, vaan nämä kunnioittavat noita isiltä perittyjä oppeja ja ovat niille kuuliaisia. Tämä pitää paikkansa. No kuinkas onkaan? Kysyin, kun sellaisessa tilassa olevalle ihmiselle tulee eteen kysymys, mikä kaunis on, ja hän vastaa, että se on se, mitä hän on lainlaatioilta kuullut sen olevan, mutta keskustelu osoittaa hänen käsityksensä vääräksi, ja monella tavoin ja moneen kertaan sitä kumoilemalla kääntää hänet siihen uskoon, ettei se ole sen enemmän kaunista kuin rumaakaan. Vieläpä saa hänet uskomaan samaa oikeasta ja hyvästä ja yleensä siitä, mitä hän on pitänyt suurimmassa arvossa, niin kuinkahan luulet silloin käyvän hänen kunnioituksensa ja kuuliaisuutensa noita perinnäisiä oppeja kohtaan. Välttämätön seuraus, hän vastasi, on, ettei hän enää niitä kunnioita eikä tottele niin kuin ennen. Kun hän siis, sanoin, ei pidä niitä suuriarvoisina, eikä niissä tunne sukulaisuutta oman itsensä kanssa niin kuin ennen, eikä löydä totuutta, niin onkohan luultavaa, että hän voi antautua mihinkään muuhun elämänlaatuun kuin siihen, mikä häntä imartelee? Ei ole, hän vastasi. Mielestäni hän siis näkyy muuttuneen lain noudattajasta lain halveksiaksi. Siitä ei pääse. 17. Ja eiköhän ole luonnollista, kysyin, että niiden, jotka sillä tavoin ryhtyvät dialektiikkaan, käy näin, ja eikö se, niin kuin äsken sanoin, ole hyvinkin anteeksiannettava? Kyllä, ja myöskin säälittävää, hän vastasi. Eikö siis dialektiikkaan ole ryhdyttävä mitä suurimmalla varovaisuudella, jottei sinun tarvitsisi kohdistaa tätä sääliäsi 30-vuotiaisiin? Kyllä, hyvin varovaisesti, hän sanoi. No, eiköhän yksi tehokas varokeino ole siinä, etteivät saa sitä maistella nuorukaisina. Luulen näet, ette ole voinut olla huomaamatta, mitenkä poikaset, kun ensin pääsevät dialektiikan makuun, harjoittavat sitä leikkinä, käyttäen sitä alati pelkkään sanakiistelyyn, ja mitenkä he, jäljitellen niitä, jotka heidän väitteitään kumoavat, itse kumoilevat muiden todisteluja, koiranpenikkain tavoin huvikseen rastellen ja retuutellen niitä, jotka kulloinkin ovat heidän ulottuvillaan 25. Niin, onpa heillä siitä suunnatonta hupia, hän vastasi. Ja kun he siten ovat osoittaneet useiden olevan väärässä, ja useat taas ovat osoittaneet heidän olevan väärässä, niin he tietenkin varmasti ja rutosti joutuvat siihen, etteivät usko todeksi mitään siitä, jota ennen ovat pitäneet totena. Ja siinä on syy, miksi he ovat huonossa maineessa muiden ihmisten keskuudessa, niin hyvin he itse kuin kaikki mikä filosofian kuuluu. Kerrassaan totta, hän sanoi. Mutta vanhempi henkilö, minä sanoin, tuskin tahtoo olla sellaisessa haluudessa mukana, vaan tulee mieluummin noudattamaan sen esimerkkiä, joka tahtoo keskustella 26 ja hakea totuutta, kuin sen, joka huvin vuoksi leikittelee ja inttäilee, ja hän tulee sekä itse olemaan oikeamielisempi että kohottamaan harrastuksensa arvon eikä sitä alentamaan. Aivan oikein, hän sanoi. Ja eiköhän sekin, minkä tätä ennen olemme lausuneet, ole kaikki sanottu tätä varovaisuutta silmällä pitäen, että ne luonteet, joiden sallitaan tulla dialektiseen menettelytapaan osallisiksi, olkoot kunnolliset ja vakavat, ja ettei siihen saisi ryhtyä kuka tahansa, siihen sopimaton henkilö. Aivan niin, hän vastasi. 18. Jos siis hellittämättä ja jännitetyin voimin pysytään dialektiikan harrastamisessa, mihinkään muuhun ryhtymättä, ja sitä harjoitetaan yhtä tarmokkaasti kuin ruumiillista voimistelua harjoitettiin, niin riittääköhän siihen kaksi kertaa niin monta vuotta kuin tuon noin 27 ruumiin harjoituksiin. Tarkoitatko kuusi vai neljä vuotta? Hän kysyi. Panehan, vastasin, vaikka viisi. Näiden vuosien kuluttua sinun on näet lähetettävä heidät jälleen alas tuohon kuvaamaamme luolaan ja pakotettava heidät olemaan päällikköinä sekä sota-asioissa että kaikissa nuorille miehille sopivissa hallitusasioissa, jotteivät kokemukseenkaan nähden olisi muista takapajulla. Ja vielä tällöinkin on heidät pantava koetteelle ja katsottava pysyvätkö lujina, kun heitä vedetään milloin mihinkin suuntaan, vai työntyvätkö kenties jossakin määrin oikealta tolalta ja kuinka pitkäksi, hän kysyi, tämän ajanjakson määräät. 15 vuodeksi, minä vastasin. Mutta, kun he ovat täyttäneet 50 vuotta, on heidän joukostaan jo ne, jotka ovat kestäneet kaikki kokeet ja kaikissa kohden kunnostautuneet kaikella tavoin, niin hyvin toiminnan kuin tieteiden alalla, vietävä määrän päähän ja pakotettava kohottamaan sielunsa valonsäde ylöspäin itse näkemiseen, mikä antaa kaikille valon. Ja kun ovat nähneet itse hyvän sinänsä, tulee heidän, noudattaen tätä esikuvanaan, halki koko jäljellä olevan ikänsä, kunkin vuorostaan vaalia niin hyvin valtion kuin yksityisten ja oman itsensä oikeata kuntoa. Tämä heidän on tehtävä sillä tavoin, että käyttävät enimmän aikansa viisauden harrastukseen, mutta, kun heidän vuoronsa tulee, näkevät ankaraa vaivaa valtiollisissa asioissa ja hoitavat kukin hallitustointa valtion tähden, eivät siinä mielessä, että muka suorittavat mitään ihanaa tehtävää, vaan että tekevät välttämättömän työn. Ja, kun he näin ovat kasvattaneet aina uusia miehiä kaltaisikseen, he jättävät nämä sijalleen valtion vartioiksi ja siirtyvät autuaitten saarille ja asuvat siellä. Ja valtion tulee pystyttää heille julkisia muistomerkkejä ja suorittaa heille uhreja, kunnioittain heitä daimoneina, eli puolijumalina, jos pythiäkin 28 antaa myöntävän orakkelisanan, ja muussa tapauksessa autuaina ja pyhinä ihmisinä. Oletpa, Sokrates, ikään kuin olisit kuvanveistäjä, hän sanoi, kuvannut hallitsijamme ylen ihaniksi. Niin Glaukon ja samaten hallitsijattaretkin sanoin. Sillä et saa ajatella minun sanoneen sitä, minkä olen sanonut, enemmän miehistä kuin naisista, mikäli niitä valtiossamme syntyy luonnonlaadultaan siihen pystyviä. Aivan oikein, hän sanoi, koska heidän, niin kuin olemme selittäneet, on oltava kaikessa yhtä osallisina miesten kanssa. No kuinkas onkaan? Kysyin, myönnättekö, että se, minkä olemme puhuneet valtiosta ja sen järjestyksestä, ei ole kokonaan tyhjää toivomusta, vaan että se tosin on vaikeata, mutta sentään mahdollista, ja että se on mahdollista ainoastaan sillä tavoin kuin olemme sanoneet, nimittäin silloin, kun tosi viisauden harrastajat, useat tai yksi, pääsevät yhteiskunnassa valtaan ja hylkivät nykyiset kunnianosoitukset. Katsoin niitä halvoiksi ja arvottomiksi, mutta pitävät ylen suuressa arvossa sitä, mikä on rehtiä ynnä sitä kunniaa, mikä tästä johtuu, ja suurimmaksi ja välttämättömimmäksi katsovat oikeamielisyyttä ja valtiotansa järjestäessään tätä palvelevat ja edistävät. Millä tavoin? Hän kysyi. Sillä tavoin vastasin, että he lähettävät kaikki kymmentä vuotta vanhemmat kansalaiset ulos maalle ja ottavat heidän lapsensa huostaansa erilleen nykyisistä elintavoista, joita heidän vanhempansakin noudattavat, ja että he kasvattavat näitä lapsia omien tapojensa ja lakiensa mukaan, tapojen ja lakien, jotka ovat sellaisia kuin taanoin esitimme. Ja sillä tavoin sen kai myönnätte. Se valtio ja yhteiskuntajärjestys, josta olemme puhuneet, saadaan nopeimmin ja helpoimmin toteutetuksi, ja tulee tämä valtio sekä itse olemaan onnellinen, että tuottamaan kansakunnalle, jonka keskuudessa se on syntynyt, suurimman edun. Kerrassaan niin, hän sanoi. Ja kuinka sellainen valtio saattaa syntyä, jos se milloin on syntyäkseen, sen Sokrates olet mielestäni hyvin esittänyt. Emmekö hän siis, kysyin, ole jo puhuneet riittävästi sekä tästä valtiosta että miehestä, joka on sen kaltainen. Sillä onhan sekin ilmeistä, minmoinen hänen mielestämme tulee olla. Niin on, hän vastasi, ja kysymyksesi näkyy minusta olevan selvillä. Selityksiä seitsemänteen kirjaan. 1.514a kasvatus vastaavalla kreikkalaisella sanalla paidea, on laajempi käsitepiiri kuin suomalaisella sanalla, siihen näet sisältyy sekä kasvatus että kasvatuksen tuottama tulos, siis sivistys eli valistus. 2.515 c. Valoa päin. Valolla tarkoitetaan kaiketi tässä vankien takana palavaa tulta, kun taas 515 ei puhutaan valosta, tarkoitetaan sillä itse auringon täyttä, häikäisevää hohdetta. 3.516 D, niin kuin Homeros sanoo Odyssean 11. laulussa, säkeet 489-491. Nämä säkeet on täydellisinä siteerattu 3.386 C, vertaa myös selitys. 4.517 D, e, kiistelemään oikeuden varjoista, oikeamielisyyttä sinänsä Platonilla on tässä ja tämmöisissä kohden lähinnä mielessä Sokrateen oikeudenkäynti, jossa vastaaja nojautui oikeuden ikuiseen perikuvaan, kun sitä vastoin syyttäjän lähtökohtana olivat pelkät varjot, siis tosiolevaisuutta vailla olevat kuvaimet. 5518c. Siitä, mikä syntyy, tarkoitetaan sitä, mikä ei ole ikuisesti olemassa, vaan on syntymisen ja häviämisen alaista. 6.519a syntymisen sukua vertaa edellinen selitys. 7.520c kumpaisessakin tehtävässä niin hyvin viisauden harrastuksessa kuin valtionhoidossakin. 8.520d puhtaassa kirkkaudessa, viisauden harrastuksen puhtaissa yliilmoissa. 9521C Simpukankuoren nurin heittämistä, sananlaskuntapainen, joka oli saanut alkunsa erästä lasten leikistä Ostrakinda. Tämä näkyy pääpiirteiltään olleen seuraavanlainen, osanottajat olivat jakautuneena kahteen puolueeseen. Joukkojen väliin heitettiin simpukankuori ja huudettiin yöpäivä tai yö vai päivä. Ratkaisu riippui siitä, putosiko kuori niin, että sen tumma ulkopuoli vai niin, että valkoinen sisäpuoli jäi näkyviin. Sen mukaan toisen puolueen poikien oli pötkittävä pakoon toisten ajaessa heitä takaa. 10 521 euroa tannoisen esityksemme mukaan katso toinen 376 e ja seuraava. 11.521 euroa voimisteluhan on tekemisissä syntyvän ja häviävän kanssa ja niin edelleen vertaa kolmas 410c ja seuraava, jossa nimenomaan pannaan painoa siihen, että molemmat kasvatuksen pääkeinot, voimistelu yhtä hyvin kuin muusain taidekin on säädettävä parhaasta päästä sielun vuoksi. Selvimmin tämä lausutaan 3.411 e, jossa Sokrates väittää jonkin Jumalan antaneen ihmisille kaksi taidetta, muusain taiteen ja voimistelun, sielun intomielistä ja sen filosofista puolta varten, eikä suinkaan toista sielua, toista ruumista varten. Ristireitä ei kenties ole voittamaton, mutta joka tapauksessa tämä on niitä kohtia, joista selvimmin käy näkyviin, ettei Platonin valtio ole yhdellä valamalla valmiiksi valettu teos. 12522 C. 500. Palamedes, tarusankari, jota kuvattiin ihmeelliseksi keksijän eroksi. Hän se oli muka keksinyt laskutaidon, kirjaimet ynnä lukutaidon, ajanlaskun, sotajoukkojen jakamisen osastoihin ja yleensä asetelmataidon sekä monet muut taidot. Hänen tarinansa liittyi Trojan sodan tarupeeriin. Tarinan pääpiirteet ovat seuraavat, kreikan etevimmät miehet olivat kilvan kosiskelleet tyndareoksen tai oikeastaan seoksen tytärtä Heleneä. Uhkaavan keskinäisen taistelun välttämiseksi he olivat kuitenkin yhtyneet sellaiseen sopimukseen, että jos joku loukkaisi sen miehen oikeutta, joka saisi Helenen omakseen, kaikkien tulisi rientää hänen avukseen. Kun sitten Helenestä oli tullut menelauksen puoliso, oli Trojalainen kuninkaan poika paris vietellyt hänet ja vienyt hänet Trojaan. Silloin kosijat kutsuttiin liittymään yhteiseen Trojan retkeen. Odysseosta kutsumaan olivat lähteneet Menelaos, Nestor ja Nauplioksen poika Palamedes, kotoisin Eubojasta. Päästäkseen lähtemästä retkelle, josta, kuten hän tiesi, oli tuleva kovin pitkällinen, Odysseus oli tekeytynyt mielipuoleksi paljastaakseen hänet palamedes, oli temmannut kehdosta hänen pikkaraisen poikansa Telemakoksen ja uhannut miekallaan hänet surmata. Toisen kertomuksen mukaan taas hän oli heittänyt pienokaisen peltoa kyntävän isän aurankurjen eteen. Odysseus pelasti poikansa uhkaavasta hengenvaarasta, mutta siten oli käynyt ilmi, että hänen hullutensa olikin teeskenneltyä, eikä hän niin ollen enää voinut kieltäytyä lähtemästä muiden kreikkalaissankarien mukaan. Mutta tästä kohtauksesta alkaen hän oli leppymättömästi vihannut palamedesta ja jos jollakin tavoin koettanut syöstä hänet turmioon, ja vihdoin hän olikin saanut aikaan sen, että kreikkalaiset surmasivat hänet muka Priamoksen lahjomana petturina, hänen surmastaan oli muuten olemassa eriäviäkin kertomuksia. Tarinan eri kohtia oli kerrottu muun muassa hävinneissä niin sanotuissa kyklisissä epoksissa. Iliassa sitä vastoin Palamedesta ei edes mainitakaan yhtä vähän kuin Odyssejassakaan. Näin ollen hänen tarinansa ei koskaan kiteytynyt yhtä varmapiirteiseksi kuin muiden Trojan sodan sankarien, vaan jäi hajanaiseksi ja hälyväiseksi. Myöhemmät runoilijat ja muut kirjailijat sen tähden saattoivat sitä mielin määrin kehitellä ja muunnella. Ateenan kolme suurta traagikkoa Aiskhyllos, Sophokles ja Euripides kirjoittivat kukin, Palamedes, nimisen tragedian, samoin myös nuorempi, neljäs vuosis. Elänyt Astydamas. Näistä tragedioista ei ole säilynyt kuin vähäisiä katkelmia, sitaatteja, jotka viittaavat siihen, että niiden aiheena oli Palameden elämän traagillinen loppu. Niinpä Palamedes eräässä aiskhyloksen tragedian katkelmassa, fragmentti 181, Dindorf, puolustautuessaan kavalia syytöksiä vastaan luettelee ihmeellisiä, ylen tärkeitä keksintöjään. Tässä yhteydessä mainittakoon myöskin Korgiaan, tunnetun sofistan ja puhetaiturin, säilynyt Palamedeen puolustuspuhe. 13523 b. Häivekuvia, tämän sanan kreik. Vastineella, TAS-kiagrafemena, toisissa paikoin skiagrafia, lähinnä tarkoitetaan maalauksia, joissa varjostuksen avulla on saatu aikaan katsojaa harhauttava perspektiivivaikutus. Tämä oli vielä Platonin ajan maalaustaiteessa jotakin uutta, joka ankaran totuuden vaatimuksen kannalta tuntui epäilyttävältä. 14527 a. Platon tässä huomauttaa, että geometria eli mittausoppi oikeastaan kohdistuu ikuisiin, muuttumattomiin suureisiin sinänsä sekä näiden keskenäisiin suhteisiin, mutta että tämän tieteen harrastajan käyttämät termit ovat erehdyttäviä, ne kun lähinnä kohdistuvat piirustettuihin kuvioihin. Lisäämisestä, kuvion tai viivan lisäämisestä eli yhdistämisestä toiseen jossakin geometrisessä suhteessa. 15.527c, ensiksi ne, nim. Sivuvaikutukset, jotka jo mainitsit, vertaa 526d, e, jossa paikassa Glaukon mainitsi ne käytännölliset edut, jotka geometrian tunteminen tuottaa sodassa oleville. 16.528a. B. Platon edellyttää, että vartija nuorukaisten opinnoissa noudatetaan tai on noudatettava seuraavaa järjestystä, aletaan laskuopista, joka kohdistuu lukuihin. Sitten seuraa se geometrian osa, planimetria, mikä kohdistuu pintaan, eli tasoon, jolla on kaksi ulottuvaisuussuuntaa. Kolmantena pitäisi sitten olla se tiede, jonka esineenä ovat jähmeät kappaleet, ne, joilla on kolme ulottuvaisuussuuntaa. Tähän tieteeseen, stereometriaan, on kuitenkin Platonin mielestä vasta kovin vähän syvennytty, jotenka hän on saattanut sen sivuuttaa, siirtyäkseen, 527 d, suoraan seuraavaan tieteeseen, astronomiaan, joka kohdistuu jähmeiden kappaleiden, nimittäin taivaan kappaleiden, kiertoliikkeeseen avaruudessa. Jokainen eri esineluokka, samoin kuin siihen kohdistuva tiedekin, on laatuaan edellisen luokan laajennusta, Craig. Aukse, Jonkinmoisena rinnakkaistieteenä liittyy astronomian harmonia eli musiikkioppi, katso 530c ja seuraava. Platonin esittämä järjestelmä perustuu pythagoralaisten oppeihin, joita Platon kuitenkin näkyy jossakin määrin vapaasti kehittäneen. 17.529d e Daidaloksen piirtämiä kuvioita Daidalos oli tarunomainen taiteilija, jonka kerrottiin laatineen niin luontevia ja eloisia kuvia, että ne näyttivät liikkuvan taikkapa todella liikkuivat. Platon tässä vertaa Daidaloksen muka laatimia liikkuvia koristekuvioita taivaanlain kirjoilmiöihin, ne vastasivat itse totuutta sinänsä yhtä paljon tai yhtä vähän kuin nämä. 18.531 a. Tihennetyt sävelasteet, Kreik. Pyknomata. Tällä termillä tarkoitettaneen puoliaskelta pienempiä intervalleja, joita saattoi mahtua tavallista useampia muiden sävelien väliin. On muistettava, että kreikkalaisten musiikissa muun muassa käytettiin myös neljännesaskelia. 19531 b. Sadas. Tässä kohden Platon panee Sokrateen suuhun pilkallisen kuvauksen siitä, mitenkä soitinten kieliä kiusataan ja kidutetaan, mitenkä niiden kanssa riidellään ja niin edelleen. Tämä kuvaus ei kohdistu tavalliseen virittämiseen soittokappaleen esitystä varten, vaan siihen, että eräät musiikkiopin tutkijat, ne, joista Glaukon äsken oli puhunut, muka koettivat jos joillakin keinoin, ja varsinkin kielten kireämmällä tai höllemmällä pingoituksella, saada täsmälleen selville niitä matemaattisia suhteita, joiden vastineina eri sävelet ovat, on siis puhetta kokeista, joiden tarkoitusperä oli teoreettista laatua. Näistä tutkijoista Sokrates, eli Platon, erottaa toiset, jotka ryhtymättä moisiin naurettaviin kokeisiin etsivät sävelsuhteista tietoja. Näiden miesten suorittamat tutkimukset saattavat kyllä osaltaan edistää sen saavuttamista, johon tosi filosofit pyrkivät, vertaa 531 d, vaikkakin ne ainakin osaksi perustuvat korvin kuultaviin ääniin eivätkä puhtaaseen ajatteluun sinänsä. 20.532 c. Jumalallisia kuvaimia, Fantasmatat heija. Näin on käsikirjoituksissa luettavana. Tämän mukaan vetten pinnassa ilmenevät kuvaimet eli heijastukset ovat jumalallisia, tietenkin siksi, etteivät ole keinotekoisia, vaan itse auringon, aurinkojumalan aikaansaamia. Tämä selitys saapi jonkinmoista tukea eräästä, sophistes, dialogin paikasta, 266 c. Useat tutkijat ovat kuitenkin katsoneet heijasanan virheelliseksi, se, kun ei tunnu hyvin soveltuvan yhteen, valtio, dialogissa ilmenevän ajatusjuoksun kanssa. Muutosehdotuksista mainittakoon FR, Astin keksimä ja Platonin saksantajan O, Apeltin hyväksymät hea yhtä suuri kuin katseleminen. Tämän konjektuuran mukaan esillä oleva paikka olisi käännettävä suunnilleen näin, kykenemättömyys, joka siellä vielä estää katsomasta elävien ja kasvien ja auringonvalon puoleen sekä vesissä ilmeneviin kuvaimiin, eli heijastuksiin, ja olevaisten varjoihin suunnattu katse. 533D, näitä taiteita olemme usein, katso 6511D, e. 21.535a. Taanoista hallitusmiesten valikointiamme. Katso 3.412b. 414b. 22.535c. Niin kuin tuonoin lausuin ja niin edelleen. Katso 6.495c. 496a. 23.536d. Sokrates. T-syntynyt Platon tässä viittaamalla mainitsee sananlaskuntapaista Solonin säättä, fragmentti 17 Berghiller-Krusius, jonka varsinainen sanamuoto on tunnettu useista sitaateista. Prof O. Manninen on erittäin sattuvasti suomentanut tämän säkeen näin. Vanhentuissanikin kaikki ikäoppia on. 24 537 euroa vaihdokas, Craig. Hypobolimaios, lapsi, jonka joku valheellisesti väitti omaksi lapsekseen sanaa käytettiin etupäässä lapsista, jotka lapsettomat vaimot väittivät synnyttäneensä, ja joita he kasvattivat kodissaan omina lapsinaan, jottei puoliso heitä lapsettomuuden vuoksi hylkäisi. Sellaista petosta rangaistiin Ateena sankarasti. 25539 b vertaa viidennessä kirjassa 454a oleva sanakiistelyn kuvaus ynnä selitykset. 26.539c. Keskustella. Harjoittaa oikeata dialektiikkaa pelkän sanakiistelyn vastakohtana. 27.539d. Tuonoin. Katso 537b. 28.540c. Pythia. Delfoin Apollonin papitar, joka hurmiotilassa lausui Ilmi Jumalan orakkelivastaukset. Niin kuin olemme selittäneet, katso 5.451c ja seuraava.